Mun mielestä toi on tosi kiva, että sä puhut tosta, että silleen, että okei, että sua jännittää, koska mun mielestä totta kai sua silleen välillä jännittää keikkailua, sulla pitää olla sun omat rutiinit, koska jos sä oot tehnyt vasta tota about vuoden ajan, niin totta kai silleen pitää olla omat jutut, että mäkin odotan sitä, että mä uskaltaisin vaikka tänne tulla ilman meikkiä, tai silleen, että kaikilla on niinku omat, totta. Tai silleen, että ei ole laittautunut niin paljon, että kaikilla on tommoset omat. Sulla on epävarma fiilis, kun sä oot ilman meikkiä? Ei mulla ehkä epävarma fiilis, vaan mä koen, että mulla on vaan tosi isot silmäpussit. Eli ehkä se on epävarmuus kuitenkin. Ehkä se on, joo. Siis mä näytän vaan väsyneeltä. Ja totta kai esiintymistilanteessa sä haluat näyttää sellaiselta, miten niin kuin itsellä on paras fiilis. Niin kuin itsevarmin olo. 100%. Joo. Ja vähän niin kuin lasit, takki, silleen meikki, hiusten laittaminen. Ehkä menee vähän samaan kyllä kastiin. Ne menee samaan, totta kai ne menee kyllä nää kanssa. On se vieläkin silleen, kun tulee tähän kameran eteen, niin kyllä mun mielestä se on vieläkin silleen, että eihän... Ei me olla tää silleen, tiedätkö, ihan silleen, ihan sama, meillä on chilli olla, vai ollaanhan me silleen, no niin, miten mun niin kuin hartiat näyttää parhaan, miten mä kyllähän me ajatellaan tollaisia asioita, että ei tavallaan päästä itteensä myöskään niin kuin ihan niin rennoksi näissä tilanteissa, mutta eipä siinä mitään. Mutta... Eipä siinä mitään, joku päivä te näette, on ilman laseja, teepaidas ja meidät ilman meikkiä. Joo, joo, ilman meikkiä. Siis me ollaan vapaassa tilanteessa, me ei olla ihan vielä siellä asti. Ei vielä, ei olla vielä. Okei, mutta mennäänkö jakson pariin? Hei, tervetuloa jälleen kerran BFF-podin pariin. Tänäänkin teidän hostina toimii minä, Selen Ahisali, ja Emilia Aaltonen, eli Emppu, mun paras kaveri. Moi! Ja jotkut ehkä jo kuulikin, että meillä on tänään täällä sohvalla myös kolmas henkilö. Ja jos äänestä tunnistaa joku, niin saa nyt 10 pistettä ja papukaijan merkin. Meillä on vieraana Korelon artisti. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Miltä tuntuu olla BFF-podissa? Tämä on siis sun eka haastis ikinä, minkä sä teet. Tuntuu hyvältä olla täällä. Mä sanoin tuossa aikaisemmin, ennen kuin tämä alkoi tuossa, että vähän jännittää tehdä haastiksia. Ja ehkä sillä lailla, no ei mua ehkä välttämättä jännitä niin paljon. Se on hyvä asia, että mua vähän jännittää, mutta mä jännitän niin paljon, kun mä jännitti vaikka eilen ajattelua tästä jutusta. Mutta nyt kun mä oon tässä, niin kyllä mä tiedän, että se vähän tässä ajankaan, tiedätkö? Ja kiitos siitä, että mä oon saanut tulla tänne haastikseen, koska mä en tuu tekemään näitä hirveästi, niin tiedätkö? Mä koen, että tää oli järkevä haastis tehdä. Ja muista ennen kuin me aloitetaan tää, mulla on teille molemmille lahja tuolla. Oikeesti! Tää on mun paras päivä. Tuossa sellaisen vaan. Tää on parasta tässä duunissa, kyllä jos on lahjat. Jos niinku saa lahjoja, niin se on niinku... Tää lahja on mietitty fiksusti. Miksi toi on iso? Tää on mietitty fiksusti tää lahja, koska mä kerron sen jälkeen, mikä tässä on idea. Saanko mä arvaa, mikä siellä voisi olla? No. Onko siellä mikro? Vittu, ois pitänyt ottaa mikro. Miksi ajattelit, että siellä olisi mikro? Se näyttää sitten, että siellä on mikro. Okei. Okay. Okay, siellä on parempaa kuin mikro. Okei, siellä on parempaa kuin mikro. Tämä on niin kuin unboxaushetki. Tuleeko sieltä koiranpentu? Mitä sieltä tulee, tiedätkö? Mä toin teille. Mä olin jo silleen, älä ota luikkari. Älä niin kuin nyt silleen. Ja mä haluan, siellä on merkattun E ja S. Okei. Eikö nyt lopeta? Nyt täytyy rauhoittua. Nyt pitää rauhoittua. Nyt tässä on oikeasti. Oi, kiitos. Ja mä haluan, että te avaatte ne tässä, koska tää on BFF-podi, niin tää oli siis... vähän niin kuin lahja parhaille kavereille. Voi, ei kukaan enää uskalla ikin tulla tänne vieraan tyhjin käsin. Siis tää on... avatkaa ne. Ei, apua, herra kiitos. Jumala. Okei, okay, unboxataan. Ensiksi tänne tuli vähän ruusuja, kukkia. Stockmannilta suoraan. Siis okei, eli ei Prismasta. Ei, ei ole Prisman ruusu. Ihanan näköisiä. Niiden pitäisi kestää pitkään hyvä kunto siinä. Okei. Okay. Ne tuoksuu niin hyviltä. Oh. Okei, anteeksi, mä asettelen nää jotenkin kauniin. Siis nyt mua jännittää, että mitä sä oot keksinyt meille? Siis mua jännittää kans. Ja niinku ei olisi tarvinnut, mä oon nyt tähän väliin vielä sanoa. Mä tiedän. Mikro olisi tarvinnut heti. Mikro olisi ollut hyvä lahja. Okei. Herran jumala. Ihan oikeesti. Luikkarin boksi. Joo, kyllä. Siis tässähän ei ole niinku mitään järkeä tässä meiningissä enää. Lukeeko sun omassa sun nimi? Tässä pitää olla meidän nimet. Lukee tässä pussissa. Okei, hyvä nimenomaan. Pitäisi olla sitä. Okei. Oh my goodness, joulu on tullut. Hyvät naiset ja herrat, me skipattiin Halloween sesonkin ja me tultiin mieti, suoraan. Mieti, jos nais nyt vaan tyhjät ja saisit silleen scam. Miettikää, jos ne olis. It's a scam. Se olis hauska. Okei, avataanko samaan aikaan? Avataan samaan aikaan. N-Y-T, nyt. Ei näkynyt vielä mitään. Ei näkynyt vielä. Ihana. Empulle sydän. Selenille. Come on. Cute. Okei. Very cute. Hei, ihan oikeesti! Mikä täällä on? Lopeta!
Jos te katsotte sinne sisälle, lopeta! Niin siellä on sininen ja pinkki sisäpuoli. Ja mä ajattelin, siis mulla on ihan syy, miksi mä ostin nää teille. Joo. Ihan ensimmäiseksi, toivottavasti te tykkäätte niistä. Että noin mä on rakastan sellaiset, mitä te tätä! Voitte. Olkaa hyvä, se on ilo. Kiitos. Totta kai. Kiitos, oikeesti kiitos. Totta kai, ilo on mun puolella se, että mä saan olla täällä, on hieno juttu. Ja ne on sisältä siis vielä eri väriset noin, että jos sä katot sinne sun omaa. Apua, kiitos. Tää oli kyllä tosi ajattelevaista. Siis, wow. Mä en tiedä mitä sanoa muuta kuin, että sit kun mä sulla on synttärit. Mä tykkään kuin mikrosta. Mä uskon. Mä koitin valita sillä lailla neutraalisti, että se olisi mieluinen. Siellä oli eri värisiä kans, mutta mä juttelin shoutout Patu oli töissä LV:ssä. Niin, Patu sanoi, että noi voisi olla hyvät, että tykkäätte noista. Ja mä en halunnut tuoda mitään liian isoja bagia, se olisi ollut vähän liikaa, tiedätkö? Mä halusin tuoda tommoset. Mutta syy, miksi mä toin noi, oli se, että tonne mahtuu kaikki, mitä te tarvitsette. Avaimet. Kaikki kortit, AirPodit ja mä jätin just mun avaimet kotiin ja mä jouduin maksaa 80 sitten, että mulle tuotiin mun avaimet. Mä pääsin takaisin sisälle, niin siksi nyt teillä ei ole mitään syyt ikinä, että teillä loppuisi ajan avaimet kesken. Tai jäisi avaimet siis kotiin. Ihanaa. Mä tykkään tässä, kun tässä on vähän tällainen spessukuva, että tämä ei ole täysin basic. Mutta sitten tätä voi käyttää myös näin päin, jos haluaa. Tässä on silleen kaksi puolta. Patuhan tuntee teidät, että se paremmin kuin mä olisin ajatellutkaan. Se sanoi just tuon saman jutun ja sitten se sanoi myös, että siksi mä otin noin, että noita ei enää tuu sitten, kun toi collection siis on tehty. Jep, tämähän on siis limited edition. Niinku... Et siis mä en voi uskoa, että sä oot hankkinut meille nää. Wow. Joo. Siis, okay. Toivottavasti tykkää, että tulee paljon käyttöä tuolle. Todellakin, tuut näkee tätä varmasti ja... Siis pakko sanoa, että me ollaan saatu muutamia lahjoja, mutta eihän tämä mikään kilpailu ole, mutta ehkä tämä menee ykköseksi. Mä oon aloittanut aina jotain juttuja tälleen, niin musta tuntuu, tiedätkö, että seuraavan kerran tänne tuodaan teille jotain muut. Joku tuo teille Birkin bagit kohta. Siis niin? Oikeesti. Siinä vaiheessa, jos joku tuo Birkin bagit, niin sit mä, niinku, mä tyyli lopetan ehkä. Mä jään sit eläkkeelle siis, tyyli. Mä oon kiitos vaan sille ihan super paljon. Ei, wow. Kiitos. Ilo on mun puolella. Todella niin kuin kohtelusta. Mä voin laittaa sen tuon sivuissa. Kiitos. Pidä siitä hyvää huolta. Ettei sillä käy mitään. Wow. Joo, siis toi, ne oli aivan niinku ihastuttavat ja siis toi, mä oon nähnyt tosta, mä en muista kenen toi collection itse asiassa on, mutta toi on ihan supersöpä, mä oon nähnyt aikaisemmin. Mä kuulin, että toi on jonkun japanilaisen tai jonkun kiinalaisen äijän, mä en tiedä kuka se on, mutta sanottiin, että toi on viimeinen, mikä niiltä tulee, tiedätkö? Okay. Ja sit mä tarvittiin itselleni kanssa, mä ajattelin, kun mä käytiin kuvaamassa musavideoa tuossa LVS kanssa, että mulla oli sinne aika otettu ja tarvittiin itsekin sitä tavaroita, niin sitten mä ajattelin, että nyt se on hyvä ottaa samaan aikaan noin. Niin olkaa hyvä. So. Kiitos super paljon. Ja oikeasti siis ennen kaikkea kiitos. Siis ajatushan on tietenkin tärkeintä. Se, että muistaa ja haluaa yllättää jotenkin. Et tuli hyvä fiilis. Ja ehkä... on kaksi tärkeintä on se, että se on luikkarilta. Jep, se on toiseksi. Mutta ehkä mä halusin myös antaa sen siksi, koska mä oon itse tiedätkö, lapsesta asti tullut tiedätkö, tosi köyhästä perheestä. Sillä lailla, että mä oon joutunut ihan niin kuin, tiedätkö, pienestä asti kerää pulloituolia sillä lailla, niin kuin laskea koko aika. Kaiken, mitä mä oon tehnyt ja näin, niin sit musta tuntuu, että nyt kun mä saan tilanteessa, että mä voin tehdä, tiedätkö, niin kuin siistejä juttuja, niin mä saan myös enemmän tosta, tiedätkö, itselleni, kuin se, että mä olisin ostanut LV:stä jotain itselleni tuolla hinnalla, tiedätkö. Niin sillä mä koen, että, niin kuin, että mä voin ostaa kaiken itselleni, mitä mä tarvitsen, ja täällä niin mä ajattelin, että toi on niin kuin parempi juttu. Ja sit se kanssa, että mä en tule tekemään näitä haastiksia välttämättä liikaa, niin tiedätkö. Jos sä tekisit joka viikko, niin tulisi vähän kalliiksi, jos kaikille jotain. Niin. Sitten voisi tulla, mutta loppuisi myös haastattelijat keskeisiin vaiheessa. Totta. Joo, mutta tässä vaiheessa mä myös haluan sanoa kaikille, ladies, if you're listening, tässä joulu lähestyy, jos sä seurustelet tai mitä, if he wanted to, he would. Eks niin? Eks silleen, ihan vaan niin kuin, by the way. Niin? Mutta okei, sä oot siis selvästikin ehkä ainakin jollain tapaa tällainen tyyppi, joka haluaa ostaa muille kiva juttuja, sä tykkäät muodista, sä tykkäät ainakin ehkä merkkivaatteista jonkun verran. Mä haluan tietää, että mikä sun horoskooppi on? Mä oon rapu. Mäkin oon rapu! Oikeesti! Yes. Ihan sika hyvä. Mä oon rapu. Koet sä, että sä oot... Tiedätkö horoskoopeista mitään? No, kyllä mä tiedän... No joo, tiedän mä jonkun verran niistä. En mä tiedä, mikä horoskooppi sä oot? Jousimies. Jousimies, joo. Mä en tiedä sillä lailla diipimmin, mutta mä tiedän sen verran kumminkin, että ne on niinku... Että ne tosi usein osuu kyllä oikeeseen. Mm. Tai niinku, että ne, miten se kuvailee sitä henkilöä tai periaatteessa siltä ajalta syntynyttä ihmistä, niin on tosi usein on kyllä niin kuin, tosi sillain samaistuttavia. Joo. Kyllä. Uskotko sä niin kuin tollasii, vähän niin kuin taikauskoihin tai tollasiin? No, onko horoskoopit taikauskoa? No, tavallaan se on astrologiaa, niin. Ei ole tiedettä periaatteessa.
No sillä uskon ja sillä joo. En mä, se on ehkä vähän sellainen red flagi juttu, jos joku tulee tiedätkö, saman tien sillä että ennen kuin me mennään pidemmälle, minkä sun horoskooppi on? Sitten mä sanon mulle, että oi ei natsaa. Sitten mä oon sillä että okei, tiedätkö, että nyt menee deepiksi vittu, että mä en ajatellut, että tolleen. Mutta siis kyllä mä uskon niihin sillä tietyllä tavalla. Mutta en mä niitä ole tuolla jokaiselta aina kysymässä heti ekas. Okay. Mutta sillä uskon. Voin kuvitella sut kadulla. Kaikit mimmeet, keika eturivissä, mikä sun horoskooppi on? Joo, ei, ei. Se olisi hyvä. Se olisi hyvä. Se olisi hyvä. Ehkä pitää alkaa. Joo. Ehkä mä kysyn joltain. Kysy. Okei, mutta jos keskustellaan vielä vähän muodista, niin mitä sulla on nyt päällä tänään? Sulla on selkeästikin tracksuitti, sulla on luikkarin pipoo. Mulla on mun oma tracksuit. Joo, se on sun mitä ei ole vielä tässä väris tullut myyntiin. Tämä on Corellon Seasons, se on sama logo, mikä mulla on tässä mun chainis. Ja sitten mulla on perus valkoiset Air Forceet jalas. Mä vaihoin ne just ennen tätä haastista, että mä en tiedä näkyykö niitä tuolta alt vielä. ja sitten mulla on mun, no en mä sano jokapäiväinen pipo, mutta sitten mä kävin nyt hakemaan toisessa värissä tämmöisen myös ja mä haluan ne muut värit kanssa vielä. Mutta pitää aina ostaa sillä yksi kerrallaan, koska sitten jos ostat monta kerralla, niin se yksi menettää se arvonsa sitten, tiedätkö? Pitää ostaa sillä niin kuin pikkuhiljaa ja näin. Ja sitten mulla on tämä pipo päässä. No niin. Et ei mitään diipimpää. Sä kerran sun chainista. Mä näin TikTokissa kävit ostaa ton. Joo. Siinä on toi sun sama logo kuin mikä näissä sun tracksuiteissa. Tää on siis sun joku unikko logo. Joo, tää on mun logo. Ja siis tää on vähän niin kuin, no tää on mun ensimmäinen tällainen, tiedätkö, isompi ostos, isompi chaini. Mm-hmm. Tää on periaatteessa vähän niin kuin, mä oon sitä vähän albumia varten ja myös sitä varten, että mä oon pitkään halunnut, että mulla on chaini. Ja tälleen. Mut sit mä myös pitkään aikaa olin sillä, että se pitää tulla oikeeseen aikaan. Sitä ei vaan voi ostaa ja sit se on päällä, vaan se pitää olla sillä jossain fiksuskohdassa. Ja mä koen, että nyt on just oikea aika, tiedätkö, ottaa se. Joo. Niin mä kävin hakemaan tämän, milloin me haettiin tämän? 1,5 viikkoa sitten perjantaina. Okay, eli sillain, joo, tämä on tosi uusi. Ja mä vasta nytten sunnuntain sillain, pari päivää sitten, niin näytin tämän ekan kerran. Muuten mä oon vaan pitänyt tätä kuvauksessa päällä. Okei, okay, eli kuvattu. Sä et mene suihkuun toi päällä vai? Mä en ole mennyt vielä suihkuun tää päällä. En ole mennyt vielä. Enkä mä oon tehnyt keikkaakaan vielä tää päällä. Mutta nyt viikonloppuun mä teen ekat keikat tämän kanssa. Ja ehkä mä menen tämän kanssa suihkuun. Mä en tiedä, mä en ole miettinyt vielä. Joo. Paljon tollainen maksaa? Tämä chaini oli 20 tonttua, tai tämä oli vähän päälle se, mutta mä sain siihen pieneen, tiedätkö, alennuksen päälle. Okei. Okay. Shoutout Tarkkaneen. Pitää saada lisää hyviä diilejä jatkossa. Onko toi sun kallein vaate? Tai kallein asuste, mikä sulla on? Ei, mulla on näitä joku 5 000. Ei, tämä on mun kallein. On. Tämä on ylivoimaisesti kallein, mitä mä oon koskaan niinku ostanut tämmöinen. Mutta tämä pitää myös arvonsa sillä, että mulla ei oikeastaan, jos tämä varastetaan multa, niin vakuutus antaa mulle tässä vähän enemmän rahaa, mitä tämä on. Mm. Eli periaatteessa mä teen siitä vähän voittoa. Ja sitten muuten mä ajattelin, että mä säilyn tämän niin kauan, kunnes toivotaan, että ei käy mitään pahaa. Että kaikki pysyy hyvin tämän kanssa. Joo, toivotaan, että sitä ei varasteta. Toivotaan, se on surullista. Onko sun mielestä sillä väliä, että kuinka kalleisiin vaatteisiin pukeutuu? Onko sillä väliä sulle? Ei sillä ole mitään väliä. Siis faktahan on se, että tiettyjä vaatekappaleita sä et vaan saa halvalla. Mm. Että ei siinä ole sillä mitään väliä. Ja mä itsekin käytän koko aika niin kuin, tiedätkö, siis perusvaatteita. Siis Nikein tracksuitteja ja tällaisia. Että en mä niin kuin joka päivä vedä designerista, tiedätkö. Mutta ei sillä ole oikeastaan mitään väliä. Kuka inspiroi sun pukeutumista? Onko sulla ketään, ketä sä niin kuin oot nuorempana ihaillut tai nykyäänkin ihaillet tyylillisesti? No Lontoossa aika moni artisti, Jenkeissä tosi moni. Lontoossa on semmoinen kuin Fredo. Se on niin kuin, se on räppäri ja sitten se on bisnesmies. Se omistaa semmoiseen brändisiä kuin Kick Game. Ja näin. Niin Fredo pukeutuu leijasti. Sitten no Lil Baby Atlantasta ja Jenkeistä, se on fresh. Sitten Lontoossa Central C on toinen. Sitten on Clavish. Paljon tollaisia tyyppejä, mutta paljon niin kuin mä sanoisin, että artisteja, ketkä inspiroi mua. Ei välttämättä motivoi mua, mutta inspiroi. Mä saatan nähdä jotain jossain. Mä oon sieltä, että okei, toi on leija, tiedätkö? Ja sit mä vaan menen siihen suuntaan itsekin. Eikö Central Seal on ainakin vähän sellainen niinku roadman-tyyli? Niin sanotusti. Onko mä en tunnistanut kaikkia vähän noita tyyppejä, ketä sanoit? Ainakin se aloitti sillä tyylillä. Eikö se ole vähän niin kuin se juttu? On sillä ollut alustasti vähän roadman-tyyli ja tälleen. Nyt sä oot jotenkin level-lapannut niin pitkälle jo, että se pystyy nyt laittamaan ihan mitä vaan se haluaa päälle. Että se on periaatteessa tilanteellisesti, mutta Kyllä näin voisi sanoa, että se pukeutuu roadmanisti. Joo. Kyllä se pukeutuu. Miten sitten, onko sulle väliä, millä tavalla mimmit pukeutuu ja minkälainen tyyli on sun mielestä hyvä mimmillä? No, kaikki tyylit loukii. Se vähän niin kuin siitä, että miten kantaa. Mä just puhuin tästä mun friendin kanssa, että silloin oli
kultaiset Nike Air Forcet. Semmoiset ihan niinku siis hirveät rehellisesti. Mut mä tarkoitan semmoiset, että jos sä oikein fitin kanssa oikeassa paikassa pystyt steppaan niiden kanssa, sä voit saada ne näyttää hyvältä. Mut jos mä olisin nyt tullut tänne pinkit Forcet jalasta, niin se olisi näyttänyt daijulti, eiksä. Mut sillain mimmin pukeutumisesta, niin sillain, kun niin kauan kun sä oot ite vaan sillain kannat itses hyvin niistä jutuista, niin mä oon nähnyt hyvännäköisiä mimmejä, niillä on ollut päällä kaikenlaisia juttuja. Et niinku sillä ei ole mulle mitään väliä oikeastaan, mitä mimmi pukeutuu, mutta mä fiilaan semmoisesta niinku Zara-dripistä. Okei, Zara-drippi. Zara-drippi, joo. Zarasta saa leijoi housui mimmit, leijoi takkei, toppei, kaikkea tämmöisiä. Niin kyllä mä Zara-drippi on leijaa. Se on leijaa. Ja sit on muitakin mimmiä kauppa, mutta mä en vaan tiedä niiden nimiä, näitä Big Bog ja muita tämmöisiä. Mä en ole ollut niiden aktiivikäyttäjä vielä. Ehkä joku päivä sitten. Zara on hyväksytty siis. Joo. Zara, joo. Näistä naisista tuli mieleen nyt, koska me unohdettiin melkein, kun kysyi meidän toinen vakkari kysymys meidän vieraalle aina. Joo, eli mikä sun status on? No siis mä oon sinkku. Okay. Mä oon sellaisessa epämääräisessä tilanteessa vähän sen, mutta mä oon kyllä niin kuin, mä oon sinkku. Okei. Epämääräisesti sinkku. Epämääräinen sinkku. Joo. Epämääräinen sinkku. Mä ymmärrän. Mekin ollaan usein epämääräisesti sinkku. Joo, jotain sellaista. Tai niin sanotaan, että on sinkku, mutta silti on nähnyt jotain ja sitten, mutta on silti sinkku. Ja toinen tietää kanssa, että molemmat pysyy ihan samalla aaltopituudella sen kanssa. Okei. Se on muuten toivottu tosi paljon meidän jaksoihin. Ja kaikki haluaa kuulla lisää susta ja tutustua suhun tarkemmin. Ehkä just sen takia, kun sanoit, että sä et ole ennen ollut keskusteluohjelmissa, niin varmasti monet silleen haluaa tutustua, kun sä oot just tällainen young and fresh artist. Mm-hmm. Oot sä kuunnellut BFF-podia? Oot sä kattonut meidän jaksoja ennen? Oon mä kattonut teidän jaksoja. Kiva kuulla. Mä en kattonut ihan kokonaista Kledoksen jaksoa. Mä katsoin sit joku 50 minsaa tyyliin. Siitä jäi hetki pois ja siitä oon mä kattonut muita jaksoja myös, mitä teillä olisi. Mä oon nähnyt paljon klippejä kanssa ja kaikkea muut. Kyllä mä tiedän sillä lailla, että mihin mä tuun. Niin kuin tietyllä tavalla. Et tullut ihan kylmiltä, että sulla oli joku ajatus. Joo, pieni visio. Okei. Mua kiinnostaisi vähän mennä niinku taaksepäin sun elämässä. Vähän niin kuin kaikkien noiden chainien ja freesien vaatteiden alle silleen, että minkälainen sä oot ollut esimerkiksi lapsena? Oliko se semmoinen, että sä hengasit tosi paljon semmoisen siistien tyyppien kanssa koulussa? Oliko sä itse suosittu vai oliko se semmoinen, että sä menit tosi omaa polkua? Millainen tyyppi sä olit koulussa? No siis mä olin koulussa, mä olin aika katastrofi koulussa suoraan sanottuun. Ja mä tarkoitan sillain hyvällä tavalla katastrofi. Et mä koen niin kuin, että mähän on siis 99, mä oon 24-vuotias, niin mä oon 2015 vuonna päässyt yläasteelta pois. Niin jos mä sillain sanoisin, että mä oon aika lailla ollut semmoinen, että mä oon ollut kova ääninen, tiiätsä, välillä opettaja saattanut tunnin aikana sanoa, että Onni, sulla on niin paljon juttuja, että haluatko tulla opettaa meitä kaikkia, tiedätkö? Sillä lailla, mä oon ollut tommonen ja sillä lailla, niin kuin, ollut jatkuvasti jonkunnäköisesti, tiedätkö, ongelmissa tai pienissä puhutteluissa ja tällaisissa, mutta sillä lailla, että mä oon ollut semmoinen, että aktiivinen ihminen koulussa ja aktiivinen nuori musta tuntuu tosi semmoinen, tiedätkö, ihan estoto, jos näin voi sanoa. Eli jollain tapaa ongelmanuori. Ehkä ongelmanuori sillain niin kuin lähtökohtaisista paikoista, mistä on tullut, tiedäksä, ehkä tolle, mutta en mä sano sillain niin kuin, että en mä tehnyt ihmisille sillain fyysisesti pahoja asioita. Mä en ole ollut semmoinen, tiedäksä, kukaan jossain juna-asemilla hakkaamassa ketään tai tämmöistä. Mutta oon mä tehnyt paljon tyhmiä juttuja, mitä sillain ei olisi välttämättä. Tai ehkä hyvä, että ne on tehty, niin niitä ei tarvitse enää tehdä uudestaan, niin, niistä on opittu. Niin. Mutta kyllä mä sanon sillain, että on vähän ollut semmoinen hulivili ja tälleen huutelija ja tämmöinen. Ja just ehkä nyt, kun rupesit vielä kertoa tarkemmin, mitä ongelmanuori voi tarkoittaa, niin mä just mietin silleen, okei, ongelmanuori, mitä ehkä aikuiset, tiedätkö, on silleen, että okei, toi on vähän tuollainen suulaampi tunneilla, se ei niinku keskity ja just ehkä hulivilimpi. Mutta oikeastaan se on harmi, että sellaisia ihmisiä ehkä tai lapsia määritellään ongelmanuoriksi, koska niillä voi olla ADHD, jotain vaikka ikin diagnisoitu tai muita haasteita esim. Koton tai mitä ikinä, niin sit ehkä niin kuin toikin oli hassusti sanottu multa, mutta joo, no mulla oli ehkä yksi sellainen asia, mitä mä jälkeenpäin olen miettinyt ja mä luin tuossa, mä löysin sellaisen paperilapun jostain, tiedätkö, vanhoista niin kuin lapsuuden tavarajutuista tämmöisistä. Mä muistan, kun meillä oli 7 ja 8 luokalla yläasteella, mä kävin Kannelmäessä niin kuin yläasteen ja koulun muutenkin, niin meillä oli opo siellä, kuka oli tosi fresh ja näin, mutta sitten se lähti päästy yli eläkkeelle tai jotain. Ja 9 luokalle meille tuli uusi niin kuin opo. Ja se oli semmoinen, kuka oli opettanut vaan koko, se oli niin kuin vanhempi nainen varmaan jotain yli 50-50 puolessa välissä. Se oli vaan opettanut näitä
nuoria. Tiedätkö, sillä niin kuin ihan sellaisia päiväkoti, eka tokaluokkalaisia. Sitten se tuli meille. No sitten tiedät, että koulu on just loppumassa ja tälleen ja mulla on sellainen ihan oma meininki, mä elän sellaista ihan omaa lifea ja näin. Sitten se ei oikein yhtään tullut munkaan juttuun, että se alkoi vähän niin kuin jopa haastaa mua, tiedätkö, sillä lailla tunneilla ja tälleen. Yeah. Ja sitten mä muistan, se kirjoitti se paperilapu, että sitten kutsuttiin mun vanhemmat, tiedät sä, käytä mun faija tuli tyyliin sinne kouluun ja sitten siellä oli rehtori, opo, mun luokanvalvoja ja näin. Ja sitten siinä tehtiin semmoinen juttu, missä puhuttiin musta ja siinä oli periaatteessa merkataan mun ongelmia. Ja sitten se oli huvittava lukea se nyt, että kaikki ne, mitä tämä opettaja, silloin mä muistan, mä nauroin niille jutuille. Mm. Mä olin sillä että se sanoi mulle, että jos sä jatkat tolleen, sä tulet joutuu vankilaan joskus, jos jatkat tälleen, sulle tulee tapahtuu näitä asioita ja tälleen. Ja sitten mä vaan sanoin sille, että kai sä ymmärrät, tiedätkö, että mä oon tosi itsetietoinen siitä, että mä oon vielä 15, että mä saan perseellä hetken ajan vielä, tiedätkö. Ja nyt jälkeenpäin kaikki, mistä se on sanonut, mitä se merkkasi siihen paperiin, mä oon laittaa tästä kuva joku päivä someen, niin kaikki ne on nyt syy, miksi mä oon tässä tilanteessa. Mm. Tiedät sä periaatteessa. Et sillä, et se kirjoitti musta myös siihen paperille positiivisia juttuja, mutta kun ne oli koulunkäynnin suhteessa negatiivisia, tiedät sä. Et sillä niin kuin, että jos mua kiinnostaa joku juttu, mä vaan teen sitä koko aika, mä osaan, tiedät sä, olla tekemät muita juttuja ja näin. Mm. Niin tota, nyt ne on kääntynyt sitten taas ympäri, että nyt mä teen vaan tätä hommaa, tiedät sä. Tästä on tullut niin kuin duunia. Niin, ehkä koulustoivusta jo, niin kuin, todennäköisesti on huono, jos sä et tykkää sitä asiasta, sä et tee sitä ja sä keskityt vaan siihen sun lemppariasiaan. Mutta sitten jos miettii vaikka artistina tai mikä ala tahansa ja silloin, jos sä keskityt vaan siihen juttuun, niin sulla on potentiaali tulla niin kuin tosi hyväksi, mahdollisesti parhaaksi. 100%. Sata prosenttia. Tiedätkö, kun koulussa oli aina niin kuin yläasteella ja ainakin Jenkeissä on silleen most likely to like become a billionaire ja most likely to go to jail, että kuka menee vankilaan ja kuka vaikka nai miljonääri tai tälleen. Niin mä mitä, muistan. Joo, niin mitä susta olisi sanottu yläasteella? Siis mä voitin tollasia. Ai sä voitin? Mä voitin mun mielestä, mä koitin etsiä noittia, että sä sillä lailla niin joskus sen on kadonnut. Mä voittanut kahteen kertaan, yhteensä mun mielestä kolme noita. Mä voitin ystävän päivän 2015. Mä olin sen äänesti niin kuin kaikki koulun sen ikäluokan, eli ysiluokkalaiset, ysi A, C, B, nämä äänesti, tiedätkö, yseistä, kasit, kaseista, seiskat, seiskoista. Mä voitin silloin vuoden koomikko, vuoden hurmuri, ja sitten mä voitin jälkeenpäin jossain jutussa, oli sellainen most likely to become famous. Okei! Okay. Niin ja ne oli, joo, ja mulla oli pitkään, ja mä sain sellaiset, just mitä missit saa, semmoiset jutut, tiedätkö, päälle. Sellainen. Niin mulla oli ne, joo, ja ne oli jossain mun faijan himan semmoisessa vanhassa, tiedätkö, niin kuin joltain, tiedätkö, vaarilta pojalle tapaisessa, tiedätkö, laatikostossa sisällä. Mutta mä en enää tiedä, missä ne on nyt. Sun pitäisi joskus heittää se päälle jonnekin keikalle. Jep. Tai sitten mä voin vaan tehdä uudet, ettei lankaa vaan ja leikkaa ne näyttää niin, samalta. Totta. Mutta ne olisi kyllä niin kuin kaikista paraimmat, jos ne löytäisi. Mutta se olisi hyvä sitten siihen sun biisiin, siihen missibiisiin. Siihen sulla olisi se päällä. Siihen päälle sellainen. Ne olisi pitänyt laittaa mulle ja Kledokselle molemmille. Niin olisi se musa pitätä johonkin. Vitsi, se olisi siistiä. Se olisi ollut hullu. Mikä oli sitten sun unelma ammattilapsena? Vai mietitkö sä mitään tollaisia? No mun unelma ammatti rehellisesti lapsen oli kaupakassa. Ja tiedättekö te, miksi oli kaupakassa? No. Mä monta kesää, tiedätkö, elin sillä lailla pulloilla. Että niinku, et mulla oikeasti oli sellaisia, että mä lähden yöllä kerran pulloilla. Mä olin kattonut Dudesoneiden yhden jakson, mistä ne oli niinku kesätöissä kaupassa. Mm. Ja sit mä vaan mietin sillä, mä aloin laskea, että kelaa, jos mä oon kaupassa töissä, mä voin vaan palauttaa näitä pulloja edes takas täällä, tiedätkö, ja tehdä sillä lailla 500 euroa noista pulloista. Kukaan ei näe, tiedätkö, ja Dudesonit teki siinä jaksossa sillä lailla. Ja sit mulla oli pitkä aikaa se, mutta sit mä tajusin sen jälkeen, kun menin kaupakassalle itse, mä aivan sillä lailla, hell no, tiedätkö, mä en halua enää mennä sinne. Mä oon siis ollut kaupankassallakin töissä kauan. Ihan tuossa naapurissa. Okei. Okay. Ihan tuossa naapurissa. Joo, mutta sä et tehnyt sitä, että sä vaan menit, että sä palauttaa samaa pulloa 10 kertaa ja teit tietty lisätienestit. Ei, olen tehnyt totakin siis lapsen todellakin sillä ja joutunut joskus laittaa joku siimapalan siihen ja vetänyt sen backiin, tiedätkö sieltä. Siis ihan tosissaan, joo, siis mä niinku, mä tarkoitan, että mä olin semmonen niinku Kannelmäen lokaali pullomummojen, tiedätkö, pahin vastustaja. Että mä muistan sen, kun meillä oli terrieri silloin, border terrieri, ja mä muistan, kun mä kävelin sen kanssa. Mä olin 2008-2009 aikaa. Mä lähden yöllä 3 työllä pihalle. Siihen aikaan Kannelmäki, vaikka se on ollut aina vähän sellainen, että siellä on sekoiltu ja tälleen, mutta siellä ei ollut niin kuin tätä nykyistä juttua. Että siellä oli silloin sellaisia perusjuoppoja, tiiätsä, ja mä en tiedä, missä nämä äijät on nykyään. Mutta mä muistan siis, mä oon mennyt 3 työllä sinne ja sitten ne on nähnyt mut sillä kaukaa. Mulla on ollut jotain alepakasseja, tiiätsä. Sitten mulla on se koira messissä, ollut vielä ihan pentu silloin. Ja sitten ne on ollut sillä lailla, että mä oon venattu, me ollaan sanottu kaiken. Tähän on tullut nämä pullomummot, että ne on koittanut hakea näitä pulloja. Me ollaan sanottu vaan, että ei, että sä tuut hakea ne. Ja mä oon jäänyt 3 työllä pelaamaan niiden kanssa sitä, tiiätsä, jotain krokettia, missä heitetään niitä palloja ja pitää saada se pienen pallon lähelle niitä. Okay, ja sitten mä oon ollut siellä ihan lapsen sillä lailla, semmosia, mitä mä en todellakaan antaisi mun lapsen tosi iästi, tiedätkö, sillä lailla 3 työllä hengaa joitakin spurkujen tai nistien kanssa, mutta sillä lailla
itse tottu siihen niin vahvasti silloin, tiedät, sä, siitä tuli niin normaalia. Se oli... Kuulosti, että sulla oli ihan hauskaakin niiden kanssa. Mulla oli hauskaa niiden kanssa, joo, ja mä tein ihan hemobänkit siitä jutusta. Uskokaa tai älkää, mulla oli 1 500 käteistä, jota sä säästetty, kun mä olin varmaan 8-vuotias mun lakanoissa. Oikein. Kaikki pulloista. Mä tein ihan hirveät fyllit. Shout out Kim, jos Kim katsoo tätä. Kim oli mun kanssa koulussa, sen kanssa me kerättiin niitä pulloja. Okay. Nyt me ei ole nähty Kimin kanssa moneen vuoteen enää. Mutta... Oliko toi kans vähän tommonen niin kuin koukku tai semmoinen peli, että siihen jää niin kuin koukku, että sä haluat nähdä, kun sun rahat kasvaa, totta sä palautat kai niitä pulloja, se on periaatteessa ilmasta, se on kiva kierrellä ja keräillä niitä. Totta kai, 100%. Ja sitten siinä oli vielä se tilanne, tiedätkö, kun ei vaan ollut rahaa. Että oikeasti 2 täytettyä alepakassia niin kuin tölkeistä pulloista voi olla hyvät sekä 7 euroa. Niin se hyvä. On iso määrä rahaa vielä tollon, tiedätkö, että sillä pystyy niin kuin, sillä mä pystyy hakemaan 2 päivälle karkkiin. Niin se oli kyllä, niin kuin, se oli iso juttu sillä. Okei. Me ollaan nyt saatu vähän niin kuin kiinni siitä, että millainen tyyppi sä oot ja vähän enemmän kiinni sun lapsuudesta. Mä mietin, että täällä on varmaan jonkun verran kuulijoita, ketkä ei ehkä vielä tiedä, kuka sä oot tai tunne sua niin hyvin, niin kuvaile meille vielä sun luonnetta vähän, että millainen tyyppi sä oot? No, mä koen itse olevani tosi reilu ihminen myös, tiedät sä, sillä lailla, mä oon nähnyt monta eri puolta, tiedät sä, asioista aina, niin mä koen, että mä oon aika reilu. Sitten mä koen, että mä oon myös tosi huolehtivainen, sellainen, tiedät sä, tiedät sä, tärkeitä ihmisiä kohtaa omassa elämässä, tosi huolehtivainen. Sitten mä oon myös tosi lojaali ihminen, niin kuin ihan siis rehellisesti lojaali ihminen. Monella voi olla mielikuva tosta mitä vaan, mutta mä oon tosi lojaali ja... Mä sanoisin ehkä noin on ne 3, tiedät sä, lojaali, mitä ne 2 muuta mä sanoin ennen. Rehellinen. Ollut ja mikä se oli? Ja sitten oli mikä oli, mutta noin 3 mitä mä äsken sanoin, joo, niin ne on ehkä kaikista eniten tolleen. Mä välttämättä muit kohtia tuohon haluan vielä sanoa. Noin 3 varmaan. Okei. Ja sä vähän tuossa aikaisemmin kerroit meille, kun juteltiin, että sä oot kasvanut pääasiassa sun mummin kanssa. Mm-hmm. Minkälainen sun mummi on? Kerro vähän siitä tyypistä. No siis, mun mummi on Suomen chillein mummi. Se ei ole enää niin chilli nyt, kun se on vähän vanhentunut jo, tietää, että se ei ole enää ihan tässä maailmassa samalla tavalla. Mutta se on ollut kai niin kuin chilli mummi, paras mummi, mitä mä olisin, niin kuin, tai mitä olisi voinut kuvitella, tietää, että se on ollut tosi semmoinen, voisin sanoa, se on ollut niin kuin, se on ollut, tiedätkö, mun elämän pelastus ehkä sillä monella tavalla. Jos mulla ei olisi ollut mut tollasia isovanhempia, koska mä en voi myöskään jättää mun vaaria pois tästä keskustelusta. Se on ollut ihan niin kuin yhtä lailla tärkein tekijän siinä. Mutta ilman mun mummia mä en olisi, tiedätkö, todellakaan. Niin kuin, musta tuntuu, että se oli ainoa tilanne, mistä mä sain mun elämän ja nuoruuden kasvatuksesta sellaista niin kuin normaalia näkökulmaa, tiedätkö, sellaista niin kuin, että mä koin olevani, tiedätkö, jossain paikassa sillä lailla, että mä saan olla siellä, tiedätkö. Kaikki himat, missä on edes takaisin muuttanut ja tälleen, mä oon koko ajan, mä en ole kerennyt yhdessä kämpässä edes asua, tiedätkö, sillä varmaan vuotta pidempään missään, tiedätkö, että se on ollut koko aika, tiedätkö, sillä lailla muuttoa paikasta paikkaan ja näin, mutta sitten niin kuin isovanhemmilla se on aina ollut, tiedätkö, semmoinen niin kuin hima. Joo. Ja semmoinen rauhapaikka vähän niin kuin. Joo, ja sellainen, tiedätkö, että mä oon myös kaikista mun sisaruksista nuorin ja mä oon niin kuin huomattavasti nuorin, tiedätkö, että muut on niin kuin sillä lailla 7-8 vuotta vanhempia, niin sitten... Ne on myös jo ollut silloin, kun mä oon tehnyt noita pullonkeräysjuttuja, 7, 8, 9-vuotiaan, ne on ollut lähtenyt pois, tiedätkö? Mun sisko on jo ollut ulkomailta, ollut Antwerpenissä ja sit mun broidi on ollut jossain ja tiedätkö? Niin sit musta tuntuu, että se on ollut myös mun isovanhemmille kanssa sillä, että ne on saanut, niin kuin nekin myös, kun juttelen niiden kanssa tosi suoraan kaikista, niin nekin on just ollut sillä lailla, että lapset on ollut vähän niin kuin niiden elämän blessaus sillä lailla, että niin kuin muuten niiden elämä olisi ollut aika sillä lailla. Tiedätkö, chillin. Niin kuin, että mä sanon suoraan, ne on niin kuin elänyt meitä varten. Tai ainakin musta mä voin itse sanoa, että niin kuin, musta tuntuu siltä, että mun mummi ja vaari on niin kuin elänyt mua varten. Tiedätkö, että ne on, niin kuin, ne on blessauttanut mut. Okei. No mitä... Sä oot ollut iltatähti. Joo, mä oon ollut iltatähti, joo. Mitä mieltä sun mummi on sit sun rap-urasta, mummi ja vaari? No haipeis. Oikeesti, ne on haipeis. Joo, totta kai ne on sillä lailla, että ei ne niinku samalla tavalla ymmärrä, että jos mä nyt soittaisin jonkun biisin, niin siellä voi olla sanoja ja kaikki juttuja, mistä ne ei ole, eihän ne tiedä, mitä ne tarkoittaa niin. Edes, tiedätkö, koska ne puhuu ihan, ne on niinku kasvanut, tiedätkö, ihan eri ajan, tiedätkö, niin ne ei välttämättä kaikkea sillä lailla snaijaa, mutta siis tosi iloisia. Mun vaari oli ehkä eniten vaan sillä lailla, niinku, kun se on aina sanonut mulle, tiedätkö, sillä lapsesta asti kävellyt, tiedätkö,
mun, tiedätkö, huoneeseen sinne, tiedätkö, mun mummi ja vaari kotiin, se on tullut sinne, se on aina sanonut mulle, että kai sä tajut, että sä tuut tekemään hemomont lasta, tiedätkö, sä tuut jatkaa tätä sukua ja sillä, että sun pitää niin kuin, että ihan sama mitä sä tuut tekemään, niin muista se, että työ vie sun elämästä suurimman osan, tiedätkö, sillä, että älä tee lapsia ennen kuin sä oot taloudellisesti siinä tilanteessa, että sä voit saada niin kuin lapsia pitää niistä huolta ja tälleen, niin sit kun mun vaari on noita asioita niin kuin kirjaimellisesti 7-vuotiaasta asti selittänyt mulle sillä, että mun harrastus, mitä mun mummi ja vaari laittoi mut tekee tyyliin 7-vuotiaasta 11-vuotiaaseen asti, oli se, että mä viikoittain laski käteistä. Se oli kans ihan sellainen bändoharrastus lapselle, tiedätkö, mikä kans teki ehkä sitä, että on ollut, tiedätkö, tosi semmoinen tieto. Sieltä niillä oli iso semmoinen säästöpossu, mikä oli täynnä 5 euroa ja 10 euroa, ja siellä oli kolikoita. Siellä saattoi olla 1 500 000, tiedätkö, rahaa. Ja sit mä vaan teen sellaisia 10 stäkkejä, tiedätkö, just sillä, että mä otan 5-2 euroa se kolikkoa. Sit mä otan vaan niitä. Mä vaan, tiedätkö, kasaan jonkun lattian täyteen, niin mä sitä kautta, tiedätkö, ehkä mä oon lapsesta asti ollut tosi sellainen niin kuin, voisiko näin edes sanoa, taloustietoinen tai sillä tavalla, tiedät sä, että mun vaari on opettanut mulle tosi paljon tollaisia asioita. Ehkä se on opettanut mulle vasta mentaliteettiä, mitä mun pitää itse opetella, koska eihän se osaa käyttää sitä niinku älypuhelinta enää, tiedät sä. Ei se pysty niinku mitään selittämään mulle, että miten sä saat YouTubesta rahaa tai mitään muuta, mutta sillä se on pystynyt opettamaan mulle ehkä sellaisen, tiedät sä, että mä pystyn käyttämään sen viisauksia nykymaailmassa, tiedät sä. Ja vähän sitä mentaliteettia siihen myöskin. Ja kärsivällisyyttä. Okei. Että se on ollut. Ihana kuulla, että sulla on ollut noin hyvä yhteys sun isovanhempien kanssa ja silleen, että se on oikeasti tosi spessua, koska musta tuntuu, että jos on paljon lapsenlapsia, niin sulla saattaa tulla just vaan tiettyjen ihmisten tai tiettyjen lasten kanssa erityinen niin kuin yhteys ja se on niin kuin, musta tuntuu ihan luonnollistakin, että niin voi käydä joskus, mutta ihanaa, että sulla on niin kuin sun isovanhemmat, kenen kanssa sulla on niin kuin muodostunut tollainen. Mutta nyt mä toivon jo, mä sanon, että joku voi ottaa tämän tietysti pahalla tavalla ja näin, mutta nyt mä toivon kyllä sitä jo, että tietysti, että mun mummi pääsisi jo pois täältä, tietysti, että sä saisi nukuttua täältä pois, koska se on jo niin huonossa kunnossa itse, että toi elämä ei enää ole mitään tolleen niin kuin fressiä. Me juteltiin sen kanssa, kun toi se juttu lähti menee vähän alat, tietysti, että kantaa ja toi se niin kuin kuosi, niin se sanoi mulle silloin näin. Tästä on siis jo vuosia aikaa, että jos mä joskus joudun, tiedätkö, niin kuin letkuihin tai tällaisiin, niin tuu vetää seinästä johto, tiedätkö. Sitten mä olin vaan sillä, todellakin, mä tuun vetää, joo. Mä tekisitkö sen? En tiedä, en tietenkään tekisi sitä, tiedätkö, mutta sillä lailla, tuosta on nyt siis vuosia, kun toi on käyty ja tälleen, mutta sillä lailla, sekin heitti sen ehkä läpällä, mutta niin, se oli vaan tosissaan sitä, että tiedätkö, ihmiset on elänyt kumminkin yli 93 vuotta, niin kuin ihmiset on elänyt pidempään kuin 93 vuotta, mutta mun isovanhemmat siis, niin tota, ei niillä ole enää, ne on päässyt elää, tiedätkö, terveä pitkä elämä ilman mitään syöpiä, mitään oikeita sairauksia ja tälleen, niin tota, ne tiedostaa jo, että niitä aika on, tiedätkö, ihan kortille, että ne on jo niin kuin ton puolella. Niin ja just se on oikeasti aika rankkaa. Nekin on varmasti niiden pitkän elämän aikana nähnyt ihmisiä, ketkä on lähtenyt tästä maailmasta tietyllä tavalla. Niin, kaikki parhaat ystävät alkaa olla kuollut sukulaiset, paitsi lapsenlapset. Juttelin tuosta just mun vaarin kanssa, vaan sanoin yksi päivä, että vähän niin, että kaikki mun frendit on delannut. Sitten mä olin vaan sillä että toi on oikeasti diippiä. Mutta noin se menee ja sitten se on myös sillä lailla, että se kuuluu tähän evoluutioon. Niin se kuuluu. Kukaan ei ole kuolematon. Toi on jännä, kun sä sanoit ton keskustelun, minkä sä kävit sun mummin kanssa, koska mä oon käynyt tosi samanlaisen keskustelun mun isoäidin kanssa, joka sitten, se oli pitkään sairas ja sitten se vikan vuonna alkoi puhua mulle, että mua ei oikeastaan niinku haittaa enää, vaikka mä kuolen, että mä ootan sitä. Se itsekin niinku sanoi, että nyt niinku tää taistelu on niinku that's it, se riittää ja nyt mä vaan haluan niinku päästä rauhaan. Siis niin. Mun isovanhemmat on ollut silleen 2 vuotta molemmat. Mulla on 2 mummia ja molemmat on silleen, nyt on aika, minä en enää jää tänne. Molemmat vaan silleen semi-hyvässä kunnossa porskuttaa. Eikä ne on niin vanhoja ees kuin sun isovanhemmat, että just se, että jossain vaiheessa kai sitä vaan alkaa. Niin kuin. Jossain vaiheessa. Mä oon itsekin miettinyt tuota, kun me ollaan siis... Et olisiko mä jutellut tästä Cheekin kanssa silloin joskus vai kenen kanssa? Musta tuntuu, että mä juttelin tästä Cheekin kanssa ja sanoi mulle näin, että kun mä selitin sille jotain mun plääniä. Sit se vaan, tiedät sä, repes nauruun, sit oli sillä vaan, että toi on hauska, kun kaikkiaan kelaa sillä lailla, tiedät sä, että mä teen tätä juttua nyt 5 vuotta, sit mä voin vaan chillaa, tiedät sä. Sit mä voin vaan odottaa ja tiedät sä, rentoutuu ja elää loppuelämän sillä lailla chillisti. Niin se sanoo vaan, että ei tää liki voi chillaa. Sillä lailla, tiedät sä, että ei tuu semmoista tilannetta, että vaikka te nyt, vaikka kaikki ketä täällä, tiedät sä, kaikki me 3 saataisiin nyt meidän tilille vaikka 20 milliä, niin eihän me vaan mennä istumaan alas ja syömään juustonaksuja ja tälleen, vaan me aletaan toteuttaa jotain, mitä me halutaan tehdä. Se on totta. Elämästä pitää vaan koittaa koko aika nauttia. Ja sit jos saa elää noin pitkä elämä oikeasti, tiedätkö, tonne asti,
niin mä pystyn kuvitella, että sillä on 80-vuotiaan, jos on kaikki mennyt putkeen. Vaikka kaikki olisi mennyt huonostikin, niin alkaa olemaan sillä, että joo, kyllä tämä on tässä, tietsä, sillä, että mä en halua enää, tietsä, että ei homma enää toimi. Kyllä. Mä oon välillä kanssa miettinyt sitä, että okei, sit kun mä oon 50, niin mitä sen jälkeen niin kuin enää silleen kauheasti tapahtuu? Empu, meidän jotkut ystävät on 50. Silleen ne kuulee 50 on vielä ok. Mulla on tavoitteen koko aika se, että mä haluan elää pitkäksi, tietsä, niin, että mä pystyn koko ajan, tietsä, fyysisesti tekemään asioita. Sillain niin kuin kaikkea tollaista. Se on ehkä kaikista. Terveys on niin kauan tärkeä. Terveys edellä periaatteessa. Terveys edellä. Nyt ihmiset on varmaan saanut tutustua suhun paremmin ja monet tuntee sut ehkä myös siitä, että sä oot ollut aika kohuttu tyyppi TikTokissa tämän viimeisen vuoden aikana. Mistä sä itse uskot, että se johtuu, että sä oot, että sun jutut ja sinä oot niinku boomannut TikTokissa ja ollut siellä kohuttu henkilö? No, ensimmäiseksi varmaan se, että mä en käppää mun biiseissä, on yksi iso juttu, kun mä puhun mun biiseissä niin kuin mun omista asioista sillä, että kaikki mitä mä oon sanonut biiseissä on tapahtunut, tiedätkö? Että sillä niin kuin, että se on ehkä, mä koen, on sellainen niin kuin tärkeä asia, kun sanoo asioita suoraan. Tai sillä niin kuin, että mä en ole yrittänyt olla tuossa mun musiikissa kukaan muu kuin mikä mä periaatteessa itse oon. Ja sit mä oon sanonut sen ehkä, mä oon myös, suomi on sellainen kieli, että Suomessa kun sanoo asioita, niin ne hittaa vielä kovempaa, koska meillä on niin erillinen puhekieli ja kirjakieli. Niin sit vähän niin kuin, jos mä sanon jonkun asian, tietsä, biisissä, niin sit se särähtää korvaa enemmän. Sit toinen, minkä mä sanon ton käppäämisen, tai sen, että mä oon tehnyt tota juttua sillä lailla, että mä oon niin kuin ilman mitään filtteriä, niin toinen on ollut myös se, että mä oon vaan tehnyt ihan hemon duunia koko aika. Että se on ollut ehkä eniten, tietsä, varmasti se, minkä takia toi on mennyt noin. Että mä oon ollut tosi aktiivinen ton jutun kanssa, mä oon tehnyt paljon juttuja ja niinku priorisoinut just niin kuin mun vaari on sanonut, tee vaan töitä. Tee vaan töitä, niin mä oon vaan tehnyt töitä. Ja siksi mä uskon, että sillä on ollut iso. Ja varsinkin niillä biisin lyriikoilla on varmasti ollut myös jonkunnäköistä vaikutusta ihmisten mielipiteisiin ja siihen, miten ne on niin kuin saanut huomiota. Joo. Joka on sitten jälkeenpäin tullut mulle vasta. Mä en ajatellut sitä, koska aikaisemmin en mä ajatellut missään vaiheessa, niin kuin, että mitkä lyriikat voisi olla sillä, että niistä suututaan. Mä en ollut nähnyt sitä vielä juttua tolleen. Mä vasta joskus ehkä 4 kuukautta sitten aloin tajua niitä. Okei. Se meni hetki aikaa. Mutta koskaan ei ole liian myöhäistä. Jos ei. Kaikesta, niin kuin, kaikesta oppii ja säkin olet vasta vuoden tehnyt, niin kyllä siinä ehtii vaikka mitä ajatuksia tulla. Joo, ja me varmasti jutellaan vielä kohta lisää vielä sun musiikista ja kaikista biiseistä ja sun uudesta albumista. Mutta ennen kuin mennään enemmän siihen, niin yksi kysymys, mikä mun pitää nyt kysyä, kun mä otin tätä TikTok esille ja sanoin, että on cap. Niin mä rupesin miettimään, että TikTokissa oli jossain vaiheessa, oliko se kesällä se TikTokki. Siis mä en tajunnut sitä TikTokkiä, että sä olit silleen viemässä Emjenille sen lippis, vai mikä se oli, hattu? Bucket hat. Joo, mä mietin sitä itsekin. Siis mä olin silleen, niin kuin, että mä katsoin sitä TikTokia, mä vaan yritin ymmärtää. Mä olin vaan, mä en nyt niin tajua, että onko sä silleen, että se ei käppää vai mitä, niin kuin, mikä juttu tää on silleen, että Empu, oot sä laidannut sun hattua Korelonille, se en mä osaa, miksi mä en tajuta, onko mä liian vanha tänne? Siis meillä tapahtuu tässä hommassa niin, että me oltiin kuvaamassa Missi musavideo. Joo. Ja sitten me oltiin kuvaamassa sitä tuossa Eiras. Siellä on semmoinen niin kuin kuvaustudiomesta. Me oltiin siellä kuvaa sitä ja mulla oli 2 eri bucket hattia. Joo. Molemmat oli valkoisia. Toinen oli kangoli ja toinen oli joku stokkan, tiedätkö, joku oma juttu. Joo. Sitten mulla oli, mä kelasin, että toinen on leijampi, se stokka oma, tiedätkö, että se on sellainen niin kuin enemmän sellainen pyyhemmainen, sellainen karvasempi, tiedätkö. Okei. Okay. Sitten mä laitoin sen päälle ja sitten Bugs kattoi mua, osoitti mua ja oli sillä lailla, äijä sä näytät ihan Emjeniltä. Sitten mä olin sillä lailla, että mä näytän Emjeniltä, että nyt on jotain mennyt ohi, tietää näin. Sitten siitä tuli vaan läppä, jengi alkoi heittää mulle läppää, että mä en voi laittaa sitä siihen, kun se oli niin iso mun päästi. Niin sitten se näyttää, ne sanoi, että kun sulla on ollut jossain kuvissa valkoinen, se näyttää, että sulla olisi kattila päässä. Niin sitten tuli, että en mä en sanonut vaan ne sanoi mulle ton. Kaikki korjaa, että se näyttää. Ja siitä vaan tuli se läppä, tiiätsä, että mä olin liikenteessä tyyliin, tiiätsä, se bucket hat pääsi. Kattila pääsi. Mä olin vaan sellainen, että tää on ihan hemo hauska, tiiätsä, että mä laitan tähän viestiin, että viemässä Emjenille tätä backia. Ja sitten se oli vaan käytännössä, niin kuin, tiiätsä, se vaan oli läppä sellainen. Että se oli niin kuin hauska. Se oli hauska, kun se tuli mun For You-pagelle, kun mä rullasin TikTokkiin. Mä olin silleen, hetkonen, sit mä näin ihmiset reagoi ihan super paljon just siihen videoon. Se oli jännä. Ja sit sä ite just laitoit mulle ääniviestiä, että hei, et kai toi on niinku... Kai se on ok, ettei tossa mitään sen niinku diipimpää. Joku, en mä halua ikin ketään, tiedätkö, tarkoitukselle. Mä en oo tehnyt mitään movie silleen, että mä haluisin kenellekään niinku
tehdä mitään niin heti, että et sillä että mä haluan olla tosi tietoinen siitä. Koska mä ajattelen, että sit, jos mulle tapahtuu itselle joku tilanne tolleen, mistä, niin sit mä ajattelen itse jälkeenpäin, että jos joku tekee mulle jonkun, missä mulle jäisi paska fiilis, niin sit mä voin miettiä pään sisällä, no nyt mulle kävi noin, koska mä en ole ikin kysynyt noiltakaan mitään, että vähän niin kuin karma kostautuu, niin siksi mä haluan ehkä olla tolleen. Ja mun mielestä muutenkin se on aina niin kuin, se on tärkeää kysyä ihmisiä tai lupaa etukäteen asioista. Yeah. Että ei vaan niin kuin, tiedätkö, sillä tee. Mutta eihän mä kysynyt sut lupaa, kun mä kirjoitin se siihen, mutta se mä sanoin jälkeenpäin. Helpompi pyytää anteeksi, kun pyytää lupaa. Let's be honest. Se kuitenkin aiheutti ehkä jonkun verran sekin sellaista, no jotain niinku triggeröintiä siellä TikTokissa mä huomasin. Että siis kyllä se niinku, Eminemin bucket hat. Niin, esim. Se, että. Tai niinku, se biisi ehkä siinä. Vai se biisi, niin. Mutta mä mietin sitä, että sä saat varmasti, että TikTokhan on saanut paikkaa, että siellä tulee hyviä huonoja kommentteja, enemmän huonoja kommentteja ainakin meidän kokemuksella. Kyllä. Miten sä handlaat itse vihakommentit somessa? No mä oikein handlaan niitä, tiedätkö, sillä lailla, tai niin kuin mä handlaan ne, mutta mä tarkoitan, niin kuin, että mä en katso niitä. Ne ei merkkaa mulle siis yhtään mitään. Kun mä sanoin tuosta aikaisemmin, tiedätkö, että mä oon joutunut lapsen oikeasti miettimään sitä, että mistä mä saan lämmintä ruokaa, niin mua ei voi, tiedätkö, oikein stressauttaa se, että mitä joku kirjoittaa jollain käyttäjällä jonnekin video. Plus mä koen, että vihakommentit on myös, tiedätkö, semmoinen, että niinku, tiedätkö, sä pistät kontekstiin näin, vaikka sä laitat, tiedätkö, Drakein isoimpia biisejä, jonkun Cards Plan, tiedätkö, siinä videossa ne antaa millin rahaa pois, tiedätkö, sillä lailla vähävaraisille ihmisille, ne tekee niinku iso juttuja noin. Videossa voi olla 6 miljoonaa tykkäyksiä, ja sit siinä voi olla 800 dislikea, tai 150, ketä nämä 150 000 ihmistä on, ketkä kelaa, että on paska video, antaa näin paljon ihmisille takas, tiedätkö, ja supporttaa muit, niin sit se on sama asia toskin sillä lailla, että jos mä saan jonnekin jotain kommentteja, ei ne oikein tiedä, että sä, ehkä mä salaa itken niille kotona, mutta ei ne oikeasti merkkaa mulle sillä lailla niin kuin negatiivisessa puolessa yhtään mitään. Ja sit myös se tilanne, että mä koen, että mulla on, niin kuin, mulla on tiedätkö, parhaimpia supportaajia, tiedätkö, sellaisia oikeasti lojaaleja tyyppejä, ketkä niin kuin näkee ton homman, tiedätkö. Niin sit siinä on niin paljon lovea, että periaatteessa mä en edes sitä heittiä sillä lailla osaa katsoa. Okei. Okay. Niin onko sun mielestä faneilla ja vihaajilla eri, niin kuin iso ero? Onko ne eri asia vai eikö kumminkin silleen, ihan sama kuka sen näyttö kerran tuo sulle, niin se tuo sen tavallaan? On niillä tietyllä tavalla ero, mutta sitten taas omalla tavalla kyllä ne on vähän niin kuin, ne on molemmat sillä lailla kattoo sitä juttua ja näin. Mutta sillä lailla, että no vihaajathan vihaa ja fanit fanittaa ja molemmat supportaa silti, koska molemmat puhuu niistä asioista eteenpäin. Niin kyllä se on sillä lailla, että molemmat, on niillä ero, mutta en mä tiedä sillä lailla diipimmin, että onko sillä niin kuin, niin. Periaatteessa, että on niillä ero, mutta molemmat tekee sen saman reaktion periaatteessa. Joo. Vihaajat ei tule välttämättä mun keikalle eturiviin. Ne voi olla siellä kauempana, tiedätkö, sillä lailla, vaan ne voi mennä kertoa muille, miten paska keikka tämä oli. Niin. Ja sitten ne supportaa ja tovaa sillä lailla, että tämä on hyvä juttu. Mutta sillä lailla, en mä käsittele diipimmin noita juttuja, en mä sillä lailla jaksa. Niin paljon niin juttuja koko aika tälleen, niin ei pysty, tiedätkö. Varmasti. Ei pysty kaikkea käydä läpi. Joo. Käyttekö te läpi, tiedätkö, mitä te käsittelette, jos teille tulee vihakommentteja? Mä en niinku, musta on, että Emppu enemmän pystyy lukemaan niitä, kun mä taas en lue tai halu aina tietää ees jotenkin niitä, mutta kyllä me usein joskus niille myös luetaan ja naurataan ääneen. Joo, ihan kyllä niinku. Joskus on tollaista, että me niinku naureskellaan, mutta sit mulla on ollut vähän silleen, niin kuin pienestä asti, että miten mun vanhemmat on huomannut, miten mua motivoidaan, vaikka koulussa. Ne oli silleen, että sä oot muuten niin kuin huono matikas tälle esimerkkinä, no, vaikka se, että sä oot muuten aika paska tossa, että ethän sä tuu pääsee tossa läpi, että sä saa kymppiä tosta kokeesta. Niin sit mä oon ollut silleen, mä näytän noille. Just jotenkin, watch me. Joo, tai se tuo mulle semmoisen palon mun sisään, että välillä mä vaikka salilla luen jotain vihakommentteja, että mä oon ottanut screenshotteja, ja sit kun mä haluan saada sellaista motivaatioa, niin mä vähän niin kuin luen niitä, jos mä tiedän, että ne on vielä jotain semmosia, ei niinku mitään kauhean diippeä, että ne on vähän sellaista turhaa vihaa. Toki sitten olisi eri asia, jos mä oikeasti olisin tehnyt vaikka jotain niinku pahaa, tai en ole tehnyt mitään rikosta, mutta jos se niinku negatiivinen palaute tulisi vaikka jostain huonosta asiasta, minkä mä oon tehnyt, mutta jos se on vaan, että ihmiset ei tykkää mun olemuksesta tai siitä, mitä mä teen, niin sitten se on vähän semmoinen, että se vaan motivoi. Vähän mä saan niinku, että kiva saada reaktio just ihmisissä aikaiseksi, että onpa mulla paljon tilaa teidän päässä, että te jaksatte kirjoittaa tällaisia asioita. Et ehkä se on enemmän mulle semmoinen motivaatio oikeasti. Ja siihen varmaan tottuu kanssa, sen oppii käsittelee, koska sit jos ei, taas koska kuitenkin Emppu saa meistä enemmän, varmasti susta puhutaan enemmän jossain anonyymeillä keskustelupalstoilla, saat erilaisia kommentteja, niin musta tuntuu, että sä sille turrut sille nopeammin, mutta esimerkiksi
mulla on niin paljon siitä kokemusta, niin se on, mä oon vielä sillä herkempi kuin sinä. Ja ehkä ne parit ekat sit tuntuu vähän jossain, mutta sit niin. Sen jälkeen kun ne on kymmeniä satoja, niin ei niitä jaksa muistella. Jep. Ei ole aikaa. Mm. Mutta puhutaan vähän musiikista ja puhutaan sun musiikkiurasta. Joo. Kerro meille, että mikä oli sun eka biisi ja mikä biisi oli se, joka räjähti niin kuin sit ihmisten tietoisuuteen? Mikä oli sun break it moment? No mun eka biisi oli Muuttuu. Se kuvattiin viime vuoden maaliskuus, 2020 maaliskuus. Ja mä äänitin se sillai joku viikko kaksi ennen sitä kuvausjuttua. Ja se oli eka biisi. Ja sit mun ensimmäinen biisi, mikä ekaksi biisiksi sekin lähti niin kuin hyvin, tiedätkö, sillai, niin kuin nyt jälkeenpäin sillai katsottuna, että eihän se nyt räjähtänyt, mutta se sillai lähti kumminkin niin kuin, olisiko ekas päivässä YouTubessa ottanut joku 2 000 näyttökertoja. Se oli okay. Niin kuin hyvä siihen nähdä, että mä en ollut tehnyt mitään ennen sitä. Mutta mun ensimmäinen biisi, mikä sit sillai lähti niin kuin TikTokissa eteenpäin, oli Lobos, ja se oli tosta 2 biisiä eteenpäin, eli se oli mun 3. biisi. Okay. Se oli eka semmoinen, niin kuin, että siihen soundiin tehtiin varmaan joku 2000 videoa, tiedätkö, ja sitten siinä tuli sellaisia, siinä oli paljon eri läppiä, tiedätkö, ja just niin kuin mä sanoin siitä, että kun siinä ei käpätty siinä biisissä, siinä oli tosi paljon sellaisia mun ajatuksia, mitä mä sanon, niin sitten ihmisten on ehkä ollut, tiedät sä, jengi on kuullut ja ollut, että okei, tää on erilaista, tiedätkö, sillä lailla, että tässä on niin kuin, että nyt mua kiinnostaa, mitä tämä äijä sanoo tässä jutussa. Se oli ehkä tollainen. Mutta sitten sellainen eka biisi, mikä lähti niinku heti julkaisusta niinku menee, niin oli Kehä. Ja se droppasi syyskuun 16. päivä viime vuonna. Ja se oli eka, mikä meni top 50-listalle. Ja sillä lailla, että siitä lähti sitten semmoinen niinku periaatteessa nousujuttu. Okei. Okay. Että siitä on vähän päälle vuosi aikaa. Joo, noit ekoja, mitä sä mainitsit, mä en ole kuullutkaan. Että taitaa olla toi Cancel sun eka biisi, minkä mä kuulin sulta. Ja sit tutustuin vähän, että mitä muuta musaa sulta löytyy. Sullahan on nyt siis tulossa albumi. Mut on tulossa albumi. Oliko nyt se Tunnettu plugi? Tunnettu plugi, joo. Se on sen nimi? Se on sen albumin nimi. Okei. Okay. Me ei olla siis sitä kuultu niinku mitään biisejä niistä julkaisemattomista vielä. Mutta ehkä tämän jälkeen kuunnellaan muutamat. Olisi ehkä ollut ehkä silleen hyvä, että oltaisiin tässä sitä ennen vaikka kuultu muutama. Mutta ei se mitään. Millaista albumia me voidaan odottaa sulta? Miten sä itse kuvailet sitä? No, mä sanon, että omasta mielestä tämä tulee olemaan tämän vuodelta niin kuin omasta mielestä yksi sairaimpia albumeita, mitä on tullut sillä siis hyvällä tavalla. Että tämä albumi on tehty sellaisessa ihan uudessa mun ajattelumaailmassa. Eli kaikki aikaisemmat biisit, mitä mä oon tehnyt tähän mennessä, mä oon tehnyt niitä erilaisella mentaliteetillä, koska mä oon myös ollut ihan erilaisessa elämäntilanteessa. Niin kuin musta tuntuu, että joka kuukausi mun life muuttuu johonkin suuntaan, tiedäksä. Niin sit musta tuntuu, että tämä albumi on nyt tehty sillä viimeisen 6-5 viikon aikana. Ja tämä on sillä harkitumpi albumi, tämä on mietitty. Tässä on paljon uusia, siinä on 11 uutta biisiä, mistä on 9 pelkästään mun omia. Ja sit siinä on 2 uutta fiittiä, Ares ja Black Flaco. Ja sit mä sanoin, että tämä on tosi aito albumi. Tämä on tosi aito albumi. Siinä on paljon erilaisia biisejä. Siellä on sellaisia biittejä, mihin mä en ole koskaan ennen hypännyt. Siellä on sellaisia aiheita, mistä mä en ole koskaan ennen räpännyt. Että jos ihmiset ajattelee, että Korreloni highlight on joku mimmiläppä tai jotain muut, niin tästä, että se albumissa tulee niin kuin, siellä on sitä myös, mutta se on, tää on niin kuin, mä koen, että tuossa albumissa on varmasti kaikille jotain, tiedätkö? Mutta sillä, että mä itse sitä mieltä, että toi on niin kuin, tai mä en voisi olla oikeastaan tuohon albumiin tyytyväisempi tällä hetkellä. Okei. Okay. Okay. Että tässä tulee kaikista projekteista tähän mennessä, niin sillä omasta mielestä kaikista niinku siisteen prokkis kaikkien niinku asioiden. Okei, okay, innolla puolella odotellaan sitten, kun se droppaa. Oliko ja se nyt tulee ulos, jos tämä podcasti tulee ulos, joo, torstaina, niin se tulee ulos tänä yönä. Että jos te katsotte tätä tänään torstai-iltana, se tulee 12 just ulos. Näin. Ja perjantaina droppaa Tunnettu plugi musavideo 12.00 ja lauantaina droppaa toinen musavideo. Okei. Okay. Eli 27. päivä albumi, eikö? Kyllä. Ja joo, jos te katsotte tätä jälkeenpäin, ne kaikki on jo ulkona, joten menkää kuuntelemaan sitä. Come on. Okay. Come on. Pieni shoutout tähän väliin. Totta kai, totta kai. Ihanaa, että sä oot niin, tai sä oot tolleen koet, että sun albumi on valmis ja sä oot tavallaan tyytyväinen siihen, koska voin kuvitella, että artistina se, että sun albumi on valmis, on sellainen tunne, mitä on ehkä vaikea, tai se varmaan aina ajattelee artistina, että okei, vitsi, voisiko toi olla paremmin, voisiko tehdä jotenkin, mutta ihanaa, että sä oot päässyt tuohon pisteeseen. Miten sä koet, että sun oma kehitys artistina on tämän vuoden aikana, tai millainen se on ollut, että miten sä oot kehittynyt?
No tosi paljon. Mun elämähän on muuttunut ihan kokonaan tämän vuoden aikaan, tiedätkö? Mm. Siis on paljon muuttunut. Mä koen, että ehkä eniten on muuttunut semmoinen niin kuin, no, että se teksti siinä musiikissa ja tälleen, että mitä siinä on ollut. Ehkä eniten se, kun tuli toi keikkailupuoli siihen, että tiedätkö sä, kun alkoi tekemään musaa, niin sitten kun kaikki mun viime vuoden julkaisut ja kaikki tämän vuoden julkaisut, niin sillä te voitte vaan kuvitella, että se on vaan niin kuin, mä oon kirjoittanut niitä. En mä ole kirjoittanut niitä sillä ajattelulla, että hei, mä koitan päästä esiintyä jäähallille, tai hei, mä koitan päästä esiintyä nyt näiden festareiden päälavalle, tai mä koitan päästä tänne. Ne ei ole ollut mulle koskaan niitä prioriteetteja. Mä en ole nähnyt niitä edes sillä niin kuin siinä tilanteen. Mä oon vaan nähnyt, että mä haluan tehdä musaa, missä mä puhun mun omista asioista. Mä voin istua tähän nyt alas ja vetää mun viimeiset 2 viikkoa ja kirjoittaa teille niistä 2 biisiä, tiedätkö? Mm-hmm. Niin se on mulle se juttu, tiedätkö, tehdä tolle. Niin nyt kun mä oon alkanut tekemään noita keikkoja ja sitten on ollut tolleen vaikea, että menee tekemään tolleen sallittuja keikkoja. Ja sitten menee tekemään vaikka, mä olin just Kuopiossa ja ollut tekemään muissa paikoissa tolleen, niin kehittynyt artistina sitä kautta, että mä oon niinku nähnyt sen oman äänen vastuun myös sitä kautta. Että kyllä mä sanon, että mun silmät aukesi paljon ja mä sain uuden ajattelutavan monen tilanteeseen, kun mä menin Pieksämäelle tekemään keikan kesän alussa. Okay. Ja mulla oli Pieksämäellä sallittu keikka. Se oli semmoinen niin kuin kesäfestari, tosi sellainen niin kuin tärkeä juttu niille paikallisille junnuille ja tälleen. Ja mä en tiedä, tiedättekö te kartalta, missä päin on Pieksämäki. En mutta todellakaan. Täytyy myöntää. Pieksämäessä on niin kuin tälleen shout out Pieksämäki, se oli hullu keikka, mutta siellä oli niin kuin 2 tietä. Ja sit okay. se kun menin sinne, niin mä itsekin olin koko ajan, että mistä tämä keikka pidetään. Sitten kun mä menin siihen kohdalle, mä olin sillä vaan, että ei ole totta, tiedätkö, että tämä on tässä, mutta sekin oli hyvä kokemus. Mutta siellä mä niin kuin kehityin ihmisen paljon, koska siellä oli paljon nuoria, siellä oli paljon, tiedätkö, nuoriso-ohjaajia ja muita. Niin mä en välttämättä halua kaikkia biisejä samalla tavalla esittää nuorten niin kuin ympärille. Et musta tuntuu vaikea, että jos mä sanon jossain biisissä horo tai siinä sanotaan pillu, niin sit se on sillä, että vaikka se on, ei se särähdä mun korvaa mitenkään. Mm. Mutta sit kun sä näet 13-vuotiaita laulamassa sitä siinä, niin sit on vähän sillä, että ok, että mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä oon tästä, mutta sitten myös se, että ne laulaa ne kohat biiseistä kaikista kovimpaa, ne niinku fiilaa sitä. Siinä on ehkä vähän sellainen, tiedät, se juttu, että et se voi olla kotona sillä, että sä et voi radiotkut laittaa niin, että sä niinku junnumat viestejä mulle, että me ollaan menossa mökille, mutta mä voin kuulla autossa sun musaa, tiedät, kun mutsi ei anna, tiedät, tai jotain muut tällaista, että jos siellä tulee joku mimmiläppä tai joku tommonen toinen, niin sitten siellä vanhemmat voi olla sillä kattoo vähän, tiedätkö, että tämä ei välttämättä ole tämä oikea juttu, niin sitten ehkä siitä on tullut se, niin kuin, että on kattonut sitä omaa kontenttisisältöä, että ei halua välttämättä sanoa kaikkia asioita enää. Ja myös se, kun ne on sanonut nyt ne asiat ja tälleen, mun tulee myös, tämä elämä muuttuu niin paljon niin kuin radikaalisti, mun tulee paljon uusia asioita koko aika, niin mä myös koen, että mä muutun ihmisen sitä kautta. Siinä on kohta jo, no siis 1,5 vuotta aikaa, kun mun eka biisi on tullut, niin se on ihan inhimillistä, ihminen muuttuu 1,5 vuodessa. Kyllä. Että tekee erilaisia. Ja vielä parikymppisenä mä oletan, että sä oot parikymppinen. Niin. Joo, mä oon 24. Okei, okay, niin. No, mutta siis nämä on ne vuodet, kun me jotenkin muovaannutaan mun mielestä tosi kovaa vauhtia sellaiseksi aikuiseksi minäksi. Mm. Kyllä. En mäkään ole sama ihminen kuin mä olin vuosi sitten meiningille, että koskaan ei ole liian myöhäistä oppia tai ymmärtää asioita tai katsoa eri kantilta, että se on niinku kehittymistä ihmisenä. 100%. Mikä sitten on ero Korelonilla ja Onnilla? Onnihan on sun oikea nimi, eikö niin? Mm-hmm. Mistä muuten tulee nimi Korelon? Mm. Siinä ei ole kauheasti mitään niinku samaa sun oikein nimenkaan. Siis no mä en sitä voi tässä kertoa nytten, mutta mä kerron sen jossain vaiheessa. Okei. Okay. Mutta se on, siinä on, mä voin kertoa sen teille kameran takana, mutta mä en välttämättä halua kertoa sitä vielä tässä. Okei. Okay. Jätän sen vähän myöhemmäksi vielä. Okei. Okay. Mieleen, että tulee tietysti silleen jostain sanasta Corleone, joku italialainen mafia, ja sitten siitä on vaan silleen Korelon. No toi menee aika lähelle jopa, sä heitit tuolla aika hyvin, mutta se siis mä oon miettinyt itse samaa juttua, mutta se ei ole tasan tarkkaan toi, mä oon heittänyt tosta läppää, koska siis musta tuntuu, siis joo. Okei, sä arvosit siis lähelle. Arvosit lähelle. Tai sulla oli samoja ajatuksia, mitä mä oon miettinyt. Selvästikin, one mind. One mind, 100%. Eks niin? Mutta mä mietin tätä, kun sä puhuit noista lyriikoista, ja ne on varmasti yksi asia, mikä on kohututtanut sun ympärillä tässä viimeisen vuoden aikana. Ja sitten sanoit, että sä oot niinku pohtinut just sitä, että minkälainen rooli sulla on just siinä sitten, että miten se vaikuttaa vaikka noihin nuoriin ja millainen fiilis sulla tulee ihmisenä siitä, kun sä teet, niin koet sä, että niinku toi, onks niinku ne lyriikat ja toi, kun sanoit, että sä et niinku käppää sun biiseissä, mutta onko se kuitenkin brändi, mitä sä rakennat sul itsellesi artistina vai onko se niinku sinä? No siis
No en mä siis, mä räppään asioista, mitkä on ollut mulle oikeastaan tilanteet ja näin. Ja mä voin sanoa, mä oon certified lover boy sijaissa sellaisella tavalla, niin kuin, että mä oon nuoresta asti tapailu mimmeä. Mä oon aina ollut jotenkin sillä, että... Sä oot rapu. Niin, sä oot rapu. Niin, mä oon rapu. Se voidaan laittaa kaikki sen piikkiin. Niin, tota, mä oon rapu, niin sit ei siis... En mä tiedä, mä vaan oon räpännyt niistä asioista, mitkä on ollut mulle smootteja ja mä en koe sitä, että niin kun, jos musta tuntuu hetken päästä, että mä haluan alkaa räppää ihan eri aiheista, niin mä alan vaan räppää eri aiheista. Mä vaan pidän ton jutun koko aika aitona ja jos jengi fiilaa siitä, tai kun jengi fiilaa siitä, ne fiilaa siitä ja jos jengi ei fiilaa siitä, sit niitä ei fiilaa siitä jutusta, tiedätkö? Että niin kun elämä on liian lyhyt alkaa, tiedätkö, valehtelee vielä biiseille ja maksaa niistä jutuista paljon, tiedätkö, että mä en oikein. Mä räppään sitä, mitä mä koen itse, että mä haluan, että se biiseissä sanoo. Silläkin hetkellä. Niin. 100% sillä, että jos musta tuntuu vielä joskus, että nyt mä haluan tehdä vielä härskimmän biisin kuin missi joidenkin mielestä, niin sit mä teen sellaisen biisin, tiedäksä, ja sillä, että niinku, et mä oikeastaan haluan tehdä sitä, mitä mä vaan haluan tehdä. Se on ehkä se kaikista tärkeä juttu, että mä en niinku näe sitä, että nyt mä hyppään tähän waveen ja koitan alkaa tekemään vaan radiohittejä sen takia, että mulla pystyisi olemaan pidempää uramusiikin parissa. Ei se ole mulle se juttu. Mä tiedän sen, että mä handlaan tilanteen kuin tilanteen ja jos tää musa jossain vaiheessa ei enää tiedä, että sä oot se juttu, niin sit mä teen jotain muuta. Et en mä niinku koita olla mitenkään sillai liian cool tai liikkuu mitenkään, että sä tietyllä tavalla tai mitään muuta. Mä vaan teen tasan tarkkaan sitä, mitä mä itse haluan tehdä. Ja sit kun mä maksan kaiken itse, niin tiedätkö sä, mun on pakko tehdä sitä, mitä mä haluan tehdä. Ja jos mä mietin vaikka viime vuonna, 2020 vuonna, mä käytin mun omasta taskusta rahaa 40 tonnia vaan musiikkiin. Ja se on iso määrä siihen nähden. Mä tein takas viime vuoden aikaan pelkästään joku 8 tonttua, 12 tonnia. Niin mä olin niin kuin sillä lailla melkein 30 tonnia häviöllä, tiedätkö, koko viime vuoden ajan. Niin periaatteessa kyllä mun on pakko tehdä sitä, mitä mä haluan tehdä, tiedätkö. Joo. Että niin kuin, mulla ei ole mitään, tiedätkö, ihmistä heittämässä fyllii tolleen. Olisi, jos ottaisin, mutta tiedätkö, en mä toistaiseksi, mä oon just halunnut pitää tuon homman vaan itse. Ehkä jatkossa siinä on joku toinen. Okei, niin sä et ole millään labelillä, eikö niin? Ei, mä en ole mennyt sä vielä mihinkään. Sä oot niinku omakustanteinen. Kyllä, joo. Kyllä. Mitkä sitten on hyvät puolet siinä, että sä oot omakustanne? No siitä, kun mä just juttelin tosta jutusta, että mulla olisi aikaisemmin ollut myös se tilanne, että mä oon nähnyt muiden ihmisten tekemiä juttuja, mitä ne on tehnyt, tiedätkö, ja sit musta on tuntunut välillä siltä, että tai eikö se ole mikään asia levyyhtiöitä vastaan tai mikään muu, vaan siinä on vaan ollut se tilanne, että mulla on ollut alusta asti tosi selkeä oma, tiedätkö, visio, mitä mä haluan tehdä, miltä mä haluan, että se homma näyttää. Niin musta on aina tuntunut siltä, että mä en ole tarvinnut ketään, tiedätkö, sillä lailla. Nyt että totta kai, kun mulla on jatkuvasti asioita, mitä pitää tehdä, niin ehkä tarvitsee enemmän sillä lailla, niin kuin sellaista vaan niin kuin yleistä apua asioiden järjestelemisessä ja tämmöisessä. Mutta niin kuin, mä en ole, ekaksi mä en ajatellut koskaan, että mä olisin mennyt mihinkään. Tiedätkö, levyyhtiölle. Tai joo. Se ei ollut koskaan mulle oikein juttu. Okei. Okay. Mutta mä tykkään siitä, että saa tehdä itse omaa juttuja tälle. Ja ehkä joku päivä, jos tiedät, että diili on oikea ja levyyhtiö on oikea ja koko paperi näyttää hyvältä, niin sit mä voin mennä jonnekin lafkalle. Okei, okay. Elikkä never say never. Ehkä joo, joskus. Of course. Ei ikinä, joo. Ei voi sanoa, ei ikinä. Sun sanotuksista tuli ainakin niin TikTokissa just ihmisillä kanssa paljon reagointeja. Niin kuin että hei, jotkut ihan niin kuin julkisuuden henkilöt reagoi niihin ja oli silleen, että mitä tämä on ja että onko tämä fine ja vähän sellaista niin kuin reagointia negatiivisessa mielessä. Minkälainen fiilis sul tulee tuosta? Onko se vaan silleen, että ihan sama vai tuntuuko se missään? Laittaako se miettimään no, ollenkaan? No musta tuntui pahalta se, kun mä kuulin Kledokselta, että Kledos oli sanonut, että kun missi droppasi, ja sanoi, että Pehmo Aino unfollas sen IGS. Sitten mä olin vaan sillä lailla, että damn. Sitten mä näin jonkun videon, missä joku oli ottanut mun biisin lyriksit ja tehnyt niistä semmoisen kollaasijutun. Ja sitten sinne oli Pehmo Aino kommentoinut jotain. Niin se oli ainoa mimmi, kenestä musta tuntui vähän sillä lailla, että miksi Pehmo Aino piti olla tälle, että mä olisin halunnut nähdä. Tai mä olisin kelannut, niin kuin, että se ei välttämättä seuraa samalla tavalla, tiedäkseen näin. Koska mä fiilaan tässä perhosi WhatsApp-biisissä. Se on niin kuin sellainen, että te ette uskoisi, kun mä tykitän sitä tuolla koko ajan. Niin se oli vähän sellainen se Pehmo Aino juttu. Mä ajattelin, että sillä lailla, että damn, mut muista tilanteista, jos mä sanon nyt ihan suoraan, niin musta on tuntunut, että jengi on tehnyt sen itse vaan sillä lailla niin kuin oman näkyvyyden takia. Tiedätkö sillä lailla, niin kuin, että ne videot on mennyt isoksi niillä ja sitten ne on hakenut sitä kautta vähän niin kuin sellaista omaa hyväksyntää. Tiedätkö niin kuin, että kun puhuttiin, että ne on ollut mimmityyppejä tai tunnettuja, julkisuudesta tuttuja mimmejä, niin sitten siinä on ollut vähän se, että koitetaan vähän, tiedätkö, sillä lailla sylkeä tämän äijän päälle, niin me saadaan myös tätä kohderyhmää, ketkä ei ole valmiiksi tykkää, tiedätkö, Korelonista, niin sillä lailla olemaan meidän kanssa samaa mieltä vähän niin kuin.
Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan sillä jutulla? Joo. Jos te saatte yhtään kiinni. Saan. Ja siis se on itse asiassa aika hassua, koska mä aloin itse nyt miettiä sitä, että kun kaikki on, kun tekee töitä ja sulla on brändi somessa ja mitä ikinä sä teet, niin tavallaan silleen mä ymmärtäisin myös, jos joku tekisi sen takia, koska se on niinku hyväksi sun brändille ja sun bisnekselle myös. Oli se syy se tai ei, tai oli se syy sen takia, että haluaa ottaa kantaa, niin kuitenkin niinku ihan validi tavallaan ajatus siitäkin, että se voi olla mahdollista, mutta eihän sitä tiedä, ellei kysy niiltä ihmisiltä itseltään. Yep. Tuskin kauhean moni myöskään keskustelee somessa, että hei, että miksi sä niinku teit näitä? Tuskin te kukaan menette kysyä pehmoainolta, hei, miksi sä unfollasit mut, koska... Joo, eikä mulla, siis se vaan tuntui pahalta, se mä toivon siis pehmoainolle, vaikka siis sillä menee kovaa kaikki, tiedät sä, jutut ja näin, niin kuin, että se oli semmoinen vaan niin kuin, että pehmoainolle mä vaan en voi olla vihanen, tiedät sä, sillä pehmoainolle, niin kuin, tiedät sä, että toivottavasti se voi kuulla jonkun klipin näistä joskus ja olla vaan sillä, että okay, että ei noin ole tarkoitettu mitään pahaa ja näin. Mutta muuten muista ihmisistä, ketä mä näin, ketä teki noita juttuja, niin ne tuntuu vaan sellaisia, että enemmän niin kuin, että ne halutaan vaan sanoa. Koska musta tuntuu siltä, että niin kuin mimmi-artisteilla on myös tärkeämpi, tai mä en tietenkään enää mä pääse näkemään mimmi-artistien Spotify for Artistin niin kuin tilastoja, mutta mä olettaisin nyt vaikka näin, että vaikka Etta tai joku muu, niin niitä kuuntelee mimmit enemmän kuin äijät. Olettaisin itse näin, että jos Etalla on keikka, siellä on enemmän mimmejä, että nyt ei liity tähän hommaan mitenkään diipimmin sillä lailla, että Etta on hyvä tyyppi ja näin. Mutta mä tarkoitan sillä lailla, että siinä on ollut sellainen tilanne, että jos mimmi alkaa puhumaan musta pahaa, niin sä supportaat myös sitä sun omaa agendaa siinä, että niin kuin, tiedät sä mimmei ylöspäin ja tiedät sä sillä lailla näin. Ja sit, mut mun mielestä sekään ei ole ehkä semmoinen, että onko se oikea tilanne ajaa omaa etuunsa, tiedät sä sillä lailla ylöspäin ajamalla toista alaspäin. Mutta mä myös näen sen puolen, että joku voisi ajatella, että noin mun biisin sanotuksella mä koittaisin ajaa mimmejä alaspäin, vaikka se ei ole ollut mulle ikin mikään tarkoitus. Musta tuntuu, että yksi juttu, mitä ennen kuin sä edes tulit tänne ja... just mietittiin niitä lyriikoita, koska monihan laittoi, kun me laittiin se kysymysboksikin, niin haluaa tietää, että mistä se inspo sun lyriikoihin tulee, miksi sä teet tollasia laineja, miksi sä teet noin niin kuin tavallaan radikaaleja sanotuksia, tai just, et, ja sit mä olin mietin itse mun omassa mielessä, että et Jenkeissä ne niin kuin tekee kans aika niin kuin rajuja laineja, mun mielestä niin kuin sellaiset, että ne sanoo suoraan niin kuin, no seksuaalisia viittauksia ja näin naisiin, ja on tehty sitä ikuisesti. Onko se syy se, että just, että suomen kieli, niin meillä kirosanat, sanapillu ja tällainen, ne on niin kuin... Ne on tosi näästin kuuluisia suomeksi. Ne on tosi vahvoja. Suomeksi. Joo, ne on niin kuin voimasanoja. Suomen kielessä ne on niin kuin voimasanoja, mutta onko se myös sit sitä, joo, meidän kieli, mutta myös onko se sitten se woke-kulttuuri, mitä halutaan myös ehkä silleen kylvää enemmän, että halutaan ehkä muuttaa jotenkin sitä tapaa, miten ihmiset tai miten miehet laulaa naisista, koska se on ollut Me Too ja kaikki nämä, minkä jälkeen ehkä asiat on muuttunut jollain tapaa tai ajatusmaailma ihmisillä ja niistä puhutaan enemmän niistä asioista. Että onko se sellainen asia, että se niin kuin kuuluu ottaa esille ton woke-kulttuurin takia, onko se kieli, mikä tekee siitä niin kuin hävyttömän. Mä niin kuin oikeasti pohdin näitä itsekin näitä asioita, koska mä haluan niin kuin, just se on niin kuin hassua, että miten ihmiset aattelee ja miten ihmiset kokee asiat, koska selvästi sullakin on meidän kysymysboksin mukaan niin paljon naispuolisia faneja myös, ketkä ei ole niin kuin ehkä sitten loukkaantuneet tai Otto on niistä sanotuksista. Mä en tiedä, voiko nyt sanoa loukkaantunut vai mitä ikin, koen niitä ehkä silleen. Joo, mutta sitten tosi monet laittoi sinne kysymysboksiin sitä, että niin kuin sulle suunnattuja kysymyksiä, että oot sä sovinisti, niin koet sä itse, että sä oisit? En todellakaan. Joo. En todellakaan siis sillai, niin kuin sen jälkeen, mitä mun mummi on tehnyt mulle, mä en vois ikinä olla millään tavalla, tiedätkö, sillai, niin kuin sanoo mimei kohtaan mitään. Plus se, että mulla on, tiedätkö, niin kuin, mä en koe, että mä oon sovinismi, tai sovinisti, tiedätkö, mä en koe, että se on niin kuin, se on toi juttu ja näin. Mutta ehkä mä sanoisin, se oli joku kysymys, mitä sä olit sanomassa, mulla oli joku juttu liittyen tohon, olisiko ollut tuohon jotenkin tuohon, mitä sanoit aikaisemmin tuosta lyriksistä siitä, että miten Suomessa. Joo, enkuksi suomeksi. Että enkuksi suomeksi toi ero tuossa hommassa. Suomen kielessä. Suomen kieli, niin, että suomen kieli jotenkin,
ehkä särähtää enemmän ihmisten korvaa ja sit se tulee sillai, niinku, se hittaa ihmisiä lujaa. Ja sit jos joku voi kuvitella, että en mä niinku ajatellut, tiedätkö, sillai tuossa vuosi puolitoista sitten, että kun mä teen biisin, että yhtäkkiä mun biisiä, tiedätkö, soitetaan, tiedätkö, sillai, että ne menee platinaa tai kultaa tai ne on, tiedätkö, jotain tolleen niinku striimaa millei. Mä en ajatellut koskaan sitä noin ja mä en sit ite ole koskaan, mä oon aina nähnyt jotenkin sellaisen viihdearvon kumminkin asioissa sillai, että niinku, että mä en näe sitä sellaisen, tiedätkö, niin, kuin niin pahana asiana itse. Ja musta tuntuu siltä, että mä oon myös tosi erilainen tapaus sitä kautta, että kun mä oon myös ollut visuaalisesti tosi paljon nähtävillä. Mä oon tehnyt paljon TikTokkeja, mä oon tehnyt lähestulkoon kaikkiin biiseihin musavideot. Mulla on niin kuin 3 biisiä, mihin ei ole musavideot. Kaikki muihin on musavideot, niin musta tuntuu siltä, että kun siinä on ollut se visuaalinen puoli myös, että siinä ei ole ollut vaan se biisi, missä sanotaan pillu niin märkä tää Mimmi tarttee nessun, vaan siinä on ollut minä kameran edessä sanomassa sitä, tiedätkö, niin se hittaa vielä kovempaa, kun siinä on kasvot ja niin kuin, tiedätkö, persoona sen asian takana, niin siksi musta tuntuu, että se on ollut vielä semmoinen, niin kuin, että siis sekin on ihan niin kuin fakta, monet ihmiset oppii ja pystyy niin kuin käsittelemään paljon asioita vasta sitten, kun ne näkee ne ekan kerran. Tiedätkö, mä meinaan, mä oon itse semmoinen, mä opin, kun mä näen. Tiedätkö, joku voi selittää mulle vaikka, että aja tuossa tonne, käänny tohon, sit siellä sivussa on toi, paina tota. Mutta jos joku näyttää sen mulle kerran, mä muistan sen heti ulkoa, tiedätkö. Et niin kuin, mut mä en sillä lailla, tiedätkö, mä en oo semmoinen perus niin kuin kouluoppija, tiedätkö, sillä lailla. Mä opin vaan tekemällä ja tiedätkö, näkemällä, kun joku konkreettinen asia tehdään. Se on ollut mulle kaikista paras. Joo. Niin mä koen, että se on vaikuttanut paljon siihen juttuun, että miten jengi on reagoinut. Et sä vähän niin kuin annat kans oman naaman niille sanoille samalla. Totta kai mä oon antanut kokonaan nyt mun elämä jo tähän hommaan, tiedät sä sillä lailla, että mä voin olla enää missään rauhassa, niin tiedät sä sillä lailla, nyt vaan eletään tämän hommankaan ja mennään tota päivä. Tärkeintä on vaan ollut, mä oon ite kanssa, siksi kun mä en oo stressannut mistään noista asioista, ollut se, kun mä oon aina ite tiennyt, kuka mä oon, tiedät sä. Mä oon aina ite tiennyt sillä lailla, mitä mä teen ja sit mulla on ollut aina tiukka semmonen, tiedät sä, lähiporukka siinä ympärillä kanssa, ketkä tietää, mikä se homman nimi on, niin siksi mä en oikein koskaan osannut sillä diipisti olla sillä pahalla tuulella mistään. Tai sillä että ne ei ole mennyt ihoalle, mitä muut on sanonut. Mikä on sun mielestä sun hävyttömin laini? Mikä on sun mielestä sellainen niin kuin härskein juttu, mitä sä oot sanonut? No siis se on niin härski, että mä en halua sanoa sitä välttämättä tässä, mutta tiedätkö, mun pakko sanoa se, kun sit kysytään. Härskein laini, mitä mä oon koskaan sanonut mun omasta mielestäni, on mitä mä sanon viime marraskuussa julkaistussa biisissä Top G. Mä sanon siinä, annoin sulle vartin, nyt sun tussu sanoo. Mutta aika silleen, ai sä lauloit tuossa sun biisissä. Joo, mä sanoin sen. Mä tein sen äänen. Mut siis niinku. Se on ylivoimaisesti rankka, okay. Niinku härskein, mitä mä oon sanonut ylivoimaisesti. Mutta se oli mun mielestä myös tosi hauska, tiedät sä. Että se oli vaan niinku hauska. Niinku, joo, onks naisartisteja, jotka tekee Suomessa mitään tollas? Siis kyllähän niinku esimerkiksi Cardi B ja Megan Thee Stallionit. Mä en edes ole niin diipis päädys kuin Cardi B, sillä se tekee vielä diipimpiä juttuja. Joo, siis niillä on tosi niinku härskejä juttuja ja siis. Sehän on pornoa musiikista periaatteessa. Se on joo, se on niinku. Puhuu pornoa, just näin, että tota, et miten niinku, kaikki tyylillään, mutta sitten on myös, mulla on sellaisia niinku, hetkiä, kun mä kuuntelen vaikka mun lempiartisteja, Nicki tai mä kuuntelen Drakea, ja sitten ne sanoo siinä jotain semmoisia oikeasti niinku, juttuja, mitkä niinku, järkyttää mua oikeasti, että esimerkiksi no Nicki sanoo yhdessä biisissä, mä en tiedä saako tätä sanaa käyttää tässä niinku, YouTubessa esimerkiksi, mutta se sanoo tälleen, Looking Ass-biisissä, se sanoo, että I'm raping you, ja sit slurri. Se sanoo, että se raiskaa jengiä. Oikeesti? Joo, ja mä olin ihan järkyttynyt. Mä olin silleen, apua, minkä vuoden miksi biisi toi on? Toi on varmaan joku 2015. Niin, että se on niin vanha biisi. On se vanha biisi, niin, mutta silti toi niin järkyttää mua. Ja sit Drakeilläkin on jotain just vähän sellaisia sovinistisia laineja, joissa mä oon silleen, että te olette niin hyviä artisteja, että vitsi kun te käytätte tollasiakin juttuja, että välillä tulee vähän niin kuin omiin idoleihin semmoinen pieni pettymys. Okei, mä en edes tiedä, että niillä on niin noin rajuja. Joo. Tai tollasia, toihan on aika silleen. Toi on niin kuin jo silleen cancel type of juttu, mitä sä voit sanoa. Mä en uskaltaisi itse artistaa tehdä nykypäivänä enää niin kuin. Joo. Niin mietit sä koskaan silleen tota, että ajatteleeks ihmiset, jotka on vaikka, ajatellaan, että sulla tulisi sun kaikista härskein biisi ever, mä en tiedä mikä se voisi olla, se tulisi sulla ulos, niin mietit sä sitä, että jotkut saattais olla silleen, että mä oon ollut ton äijän niinku ride or die funny, mut nyt toi biisi ja noin härskit sanotukset vähän niinku pilas kaiken. Mietit sä koskaan niinku tollasta, että
että minkä vaikutuksen se voi sun kuulijoihin antaa, jotka on silleen ihan rakastaa sua artistina? No, mietin. Mietin, totta kai mä mietin tolleen, mutta sitten siinä on myös se tilanne, niin kuin mä sanoin, että mä räppään niin kuin oman elämän jutuista, niin multa ei tuu mitään niin rankkaa juttua, tiedätkö, sillain, että jos, tiedätkö, mä tarkoitan sillain, niin kuin, että multa ei tuu mitään sellaista ton tapasta läppää, tiedätkö, ulos koskaan. Mutta totta kai mä mietin, tiedätkö, sillain, ja koitan tosi niin kuin fiksusti, ja tiedätkö, sillain, tai en mä vois sanoa näin, että mä koitan, mä en ole koskaan aikaisemmin miettinyt näin, mutta nyt tämän albumin yhteydessä mä oon miettinyt näin, mutta siis tästä eteenpäin sillain, totta kai mä niin kuin, kun mä oon paljon asioita jo sanonut, mitkä on ollut mulla pitkän ajan, tiedätkö, niin kuin mielessä, että mä sanon sen, tiedätkö, vaikka tolleen mä en chessaa pilluu, pillu chessaa mua, niin on ollut mun pääs jo niin kuin pitkään, tiedätkö, pitkään, se on ollut vaan niin kuin läppä, mikä on tullut jo sillain kauan sitten, ja nyt oli vaan oikea aika, tiedätkö, vetää se tohon, tai joidenkin mielestä ei välttämättä koskaan ollut oikea aika, mutta mulle oli oikea aika ja näin, mutta kyllä mä mietin nyt sillain, niin kuin, että mitä mä sanon niissä, mutta silti mä haluan tehdä sitä asiaa kumminkin mun tapaisena juttuna. Mä koen myös, että siinä on niinku kuuntelijoillekin enemmän vielä sellainen, tiedätkö, että mä haluan monelle junnulle myös näyttää tämän, kun mä tiedän, että monet nuoret katsoo tätä. Että mä haluan, niinku, että tuolla on junnuja, jotka voi oikeasti olla sillä, että tiedätkö, jos mulla on vaan visio, mulla on budjetti ja mä alan tekemään tätä juttua, niin mä voin oikeasti saada, että juttu toimii, tiedätkö, hemo hyvin. Tiedätkö, sillä lailla hemo hyvin. Ja sitä mä, niinku, mä koen, että se on kaikista tärkein mulle. Mä haluan näyttää, tiedätkö, nuorille sen jutun siinä. Niin siksi mä koen, että mun pitää just sanoa, mitä mä aattelen, tiedätkö, että se on mun laista se juttu. Ja sit se reagointi on, mitä se on ihmisiltä. Että niinku, it is what it is. Okei, tässä aika hyvin me ollaan käyty nyt tää sun sanoituksi. Mulla oli yksi kysymys, kun olet puhuttu Drakeista. Mä näin, että sä sanoit, että sä koodaat Drakeille joka päivä. En mä nyt ihan joka päivä. Mä oon silleen, joo, se oli vähän cap-juttu. Mä oon laittanut sille siis ehkä joku 10 DM. Mulla on se laittanut siis monta kertaa. Mä oon nähnyt. Mä oon siis nähnyt. Voidaan siis se on oikeasti laittanut. Niitä viestejä on rivi allekkain. Että kyllä Emppu siis on laittanut tosi monta niinku viestiä tälle. Joo, sit osa mä oon poistanut. Mitä Drake on sanonut? Ei, no, mikä on se burner account? Voit sä exposea se? Onko se joku se stalker? Ei voi exposea. En mä sitä sulle tässä kaikki edessä ehkä myöhemmin. Mutta siis mä oon myös poistanut niitä, koska se ei ole sit enää vastannut mulle, niin mua alkaa hävettää. Joo, Emppu poistaa. Se lähettää Drakeille viestejä, se poistaa niitä ja sit se lähettää uudet. Joo, koska siis ajatellaan, että jos se nyt vaikka nyt tänään vasta näkisi niin mun viestit, niin sit se olisi outoa, että mä olisin silleen puoli vuotta riivannut sitä, että mieluummin mä poistan ne vanhat. Joo, se olisi outoa. Joo, tää näyttää tosi kolmi, joo, chilli. Eikä mä vaan mietin sitä, että onko Drake vastannut sulle. Ei valitettavasti. Kun sä sanoit siihen jutussa, että sä aiot laittaa sille joka päivä viestejä sit. Ei, joo, jossain kohti mä vähän luovutin. Ei, mutta siis venatkaan joku päivä, me ollaan Ibizaa. Kyllä me nähdään sut vielä jossain Drakein kanssa. Eks niin, mä oon ihan varma, me ollaan Dream Ibizaa, big. Siellä on tietysti Drake tai Mykonoksella, ja sit tietysti niinku, sä menet sinne, joo, vaikka kyynärpäät edellä, sä oot silleen, toi on mun mielestä. Mun mielestä sen toi uusi albumi oli vähän huono, niin mä mietin, että mä vaihan mun kohteen. Mä tiedän, kehen sä vaihat. Kuka Kenne? Se on? Mulla on kaksi vaihtoehtoa. No. Future vai Ghana? Kumpikin oli oikein. Okei, mutta mennään muihin. Okei, mutta muihin aiheisiin. Puhutaan susta lisää. Joo, ei. No, joo, tämä on puol läpällä, muistakaa se. Of course. Huom puol. Okei, mutta rap-kulttuuriin siis kuuluu kans aika paljon tällainen flexaus-meininki. Mm-hmm. Koet sä, että se kuuluu myös sun lifestyleen, brändiin? No, joo ja ei. Ehkä eniten mä tällä hetkellä, mä sanoin tästä asiasta just monelle ihmiselle, että mä koitan mahdollisimman nopeasti nyt niinku turruttaa oman semmoisen materialistisen tarpeen, tiiätsä, niinku, että just kun mä sanonut tuosta jutusta, että mulla ei ole koskaan aikaisemmin ollut, tiiätsä, rahaa ja sillä lailla, vaatteet on ollut käytettyä ja tälleen vasta, niinku, että mä oon vasta alkanut niinku mun pukeutumiseen miettiä 2019 vuonna, mä sanoisin. Niin, ja sit sillä lailla nyt viimeiset 2,5 vuotta, 3 vuotta on ollut sit sellaista, tiiätsä, niinku, että mä oon jotenkin itse tietoisesti koittanut olla koko aika sillä, että kaikki mätsää, mitä mä teen ja näin. Mutta nyt tällä hetkellä vaan on se tilanne just, että kun mä voin mennä jonnekin, mä voin ostaa noi tracksuitit, mitä mä tarvitsen, mä voin ostaa, tiedätkö, ja sillä ei niin kuin periaatteessa se, mitä mä haluan tällä hetkellä, niin mä koitan nyt vaan niin kuin mahdollisimman nopeasti vaan saada sen, että on sillä, että okei, että mulla voi nyt olla 10 LV-paitaa, mutta sillä ei nyt ole väliä, että mikä se näistä LV-paidoista, tiedätkö, on sillä, että mulla voi olla näitä, tiedätkö,
hiffaat sä yksi, tiedätkö, ja sillä lailla. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan tuolla tavalla, että niinku, et just, että ei haali noita asioita tuolla, että nyt kun mä pystyn, niin mä en mene LVC ja mastan nyt tota reppua 5 eri värissä. Sitten mulla on 5 reppua, mä oon käyttänyt niihin 12 tonnia, tiedätkö, niin en mä halua tollasta, tiedätkö, vaan mä haluan sillä lailla, niinku, että mä ostan, mitä mä haluan, ja sitten mä tiedän sen, että joku päivä mä tuun olemaan sillä lailla, että tää oli fresh. Nyt mä enää haluu, niin kuin, että tässä repussa on näitä logoja, tiedätkö? Nyt mä enää haluu tätä. Voi myydä tämän eteenpäin jollekin, antaa tämän jollekin, plessata jonkun sillä jutulla ja näin. Mutta sillä lailla, en mä yritä sillä lailla flexaa. Mä yritän enemmän näyttää, vaikka mä sanoin äsken, mä yritän vähän flexaa se kulu tuohon homma, mutta mä yritän enemmän siis näyttää niin kuin sen motivaatiojutun, että kaikille junnuille, että jos te oikeasti tiedät, että teette teidän juttu, te luotatte siihen juttuun, te teette sitä joka päivä, te annatte siihen kaiken, te joudutte skippaa paljon asioita, mitä te haluisitte tehdä, te ette tule pääsee enää kaikkialle iltaisille, te ette tule pysty mennä joka paikkaan, joka ikiseen puheluun ei pysty vastaa, kun luuriin tulee 100 puhelua päivässä, tiedät sä sillä lailla, tyylisesti, niin sit se vaan, että ne näkee sen, tiedätkö, että okei, nyt tällä äijällä on nämä chainit, nämä jutut tälle, että selkeästi toi homma on toiminut, tiedätkö, niin se on mulle se kaikista tärkein. Mä haluan, tiedätkö, että jos mulle käy jotain tai, tiedätkö, jostain syystä mä en vaan enää ole täällä joidenkin vuosien päästä, niin mä haluan sitten, että siinä on jäänyt nuorille kumminkin se, että joku junnu voi tulla BFF-podiin 2 vuoden päästä sillä lailla, että kun mä näin, mitä Korelon teki, niin mä aloin itsekin, tiedätkö, tekee tätä ja nyt se on täällä, tiedätkö, sillä tolla tavalla, mulla on eniten ehkä se, niin kuin, tilanteellisesti. Motivointi. Toisten motivoiminen ja myös se, että antaa toisille takaisin, koska kun mä olin lapsi, kukaan antanut mulle mitään backia, siksi musta tuntuu, että mä haluan myös antaa ja mä tuun antaa ihmisille paljon backia kanssa, tiedätkö. Mä haluan niin kuin, tiedätkö, myös, että mä haluan tehdä sitä, mikä tuntuu musta hyvältä ja mä haluan myös, että muistetaan sellaisen, tiedätkö. Niin kuin. Onko sulla mitään sellaista unelmien autoa tai millaisen kämpän sä haluaisit? Onko sulla mitään tuollaista, missä unelmoit? No mun unelmien kämppä tällä hetkellä olisi joku, sanotaan tuossa vanha kirkopuiston vieressä, jossa Stokkan ruotsalaisen teatterin kulmilta, niin sieltä joku kattohuoneisto, sanotaan 90-100 neliöä, olisi tällä hetkellä unelmien sellaisella valkoisella sisustalla, jollain marmorilattialla, tiedätkö? Ja sillä sama unelma kuin mulla. Mä voin loputtomiin huonekorkeus 4.3. Jos joku myy kämppää, voi koodaa mun DM, niin mä voin tulla tsekkaa sen, tiedätkö? Mutta siis sellainen olisi ehkä mun unelma niin kuin stadista nytte, mutta mun unelma on kumminkin se, että joskus mulla on, tiedätkö, perhe ja lapsia ja tälleen, niin sitten jostain vähän kauempaa, tiedätkö, iso omakotitalo, sillä että rakennuttaa niin kuin ihan muutaman talon, tiedätkö, sillä niin kuin, että joku, tiedätkö, hehtaari tontti ja sitten vaan tekee sillä, että se on semmoinen, tiedätkö, kun mun nimi on Onni, niin mä aion tehdä sinne niin kuin isot, tiedätkö, aidat ja sitten siinä vaan lukee Onnin maa. Tällaisen Michael Jackson vibe, se on se kunnon. Ei sellaista Michael Jackson, mä en tiedä mitä siellä on tapahtunut, mutta melkein sinne. Melkein. Leikki, ja mikä onkaan maailma, missä se asuu. Eri maailma. Se oli ehkä, jos se on eri maailma. Se voi olla eri maailma, mutta samalla lailla mä haluan sinne myös eläimiä, tiedätkö, sillä lailla kanoi. Sikoi, tiedätkö, niin, sillä lailla. Niin, tuollaisen huvipuiston. Joo, siis sillä lailla. Sitten mä näen siinä myös se bisnesmahdollisuuden. Jos se ottaa stadista pois ja mä astan sinne 6 hevosta, niin sitten mä alan pitää siellä, tiedätkö, mä hommataan sinne joku tyyppi, kuka, tiedätkö, on niinku ratsastusopettaja, tiedätkö, okay, ja niin, sitten siellä voi alkaa pitää bisnesjuttuja, tiedätkö, ympärillä kanssa. Sitten ehkä eniten myös se tilanne, että mä en todellakaan halua, tiedätkö, että mun lapset niin kuin menee edes takaisin jostain, tiedätkö, kannelmää 1 ja 2, jos tiedätkö, kerää pulloja, pelaa keskellä, lyöt joidenkin, tiedätkö, spurkuhienkaan mitään, tiedätkö, krokettia tai mölkkyä. Niin, okay. Niin, kuin, niin mä haluan, tiedätkö, että mun lapsilla voi olla, tiedätkö, uima-altaat ja tällaiset asiat. Ja toi on niin kuin yksi iso, tiedätkö, juttu tolleen, tiedätkö, että mä haluan plessauttaa tolleen. Mä haluan myös itse olla se, mä haluan vaan itselleni tommosen. Mä haluan myös paljon omaa rauhaa ja, tiedätkö, sillä haluan jonkun cheat. Chillin mestan tolleen. Kuinka monen vuoden päästä toi sit alkaisi toi sun tämmönen maajussi-elämä perheen kanssa? No viimeistään kun mä oon 30, mä miettisin silleen näin. Okay. Mutta jos mä saan lapsen nyt niinku aikaisemmin, niin sit mä vaan teen se, tiedätkö, sillä aikaisemmin. Ja teen se sillä lailla niinku pikkuprojektin koko aika. Alkaa vaan, tiedätkö, eka etsiä jostain tonti hommaa sen ja sit alkaa vaan rakennuttaa, tiedätkö, pikkuhiljaa. Ja eihän mä sitä ite rakenna, vaan muut rakentaa sen ja, tiedätkö, on totta kai ite läsnä siellä paikassa näin, mutta sillä lailla. Sit se alkaa vaan pikkuhiljaa, mutta heti kun mä saan lapsen, niin sit siitä eteenpäin. Okei. Okay. Et niinku ei oo väliä periaatteessa. Eli 30 tai lapsi, niin 30 sit tai lapsi, niin se on heti siinä, joo. Se on saman tien siinä. Ja jos nyt on jotain babymamoja, jotka haluaa muuttaa tuollaiseen mestaan, että tiedätte, mistä mut saa kiinni, niin mä voin lukea nuo ilmoitukset, niin, joo, niin etsitään just jotain hyviä geenejä. Okei, no niin, eli nyt kaikki vaan sitten sinne hakemukset, DM. Joo. Mitäs tuolleen, sulla on siis selvästikin paljon unelmia, onko sulla joku inspiraatio lähde sun uralle ja sun tavallaan joku, kenestä sä oot mallia elämässä? No, mua inspiroi oikeastaan kaikki, tiedätkö, sillä tällä hetkellä. Mm. Että niinku, et
että mun isoimpia inspiraatioita, mä sanoin tuossa alussa, niin Lil Baby on ollut isoimpia inspiraatioita sillä lailla, että se jollain tavalla vaan niin kuin henkilöbrändillisesti ja sitten sillä lailla just mä oon selittänyt mun frendeille, tiedätkö, että kelaa, että äijä on päässyt just linnasta pois, kun mä oon muuttanut tänne ja mietin, se on pystynyt 700 päivässä kääntää tämä homma. Nyt se on ollut isoin, tiedätkö, ja tähän pisteeseen. Niin Lil Baby on ollut ihan semmoinen, tiedätkö, että mä sanoin, että mä elin sillä äijällä 2020-2021 vuodet aika paljon. Ja sitten sen jälkeen koko Lontoon-efekti on tullut vahvasti siihen päälle, mutta sillä tavalla, että Lil Baby on ollut ylivoimaisesti kaikista isoin. Okei. Okay. Ollut isoin. Ja sun kaveri, tai mä oletan, että sun kaveri Kledos, joka on myöskin ollut tässä sohvalla, sanoi itse asiassa silloin juuri tässä samassa kohtaa, että sä oot niin kuin suomalaisista artisteista sen yksi isoin inspiraatio. Ootteko te hyviä kavereita? Me ollaan tosi hyviä kavereita. Onko teillä bromance? Meillä on hemobromance, jos sä tietäisit, mitä juttuja me tehdään yhdessä. Niin... Uff! Mistä se alkoi? Miten teidän ystävyys on alkanut? Me rakastaan puhua ystävyydestä. No siis mä voin mennä tässä way back, koska kun Kledos teki näitä haastiksia ja se puhui niistä, jos joku klippaa tämän nyt TikTokiin, se näkee tämän ainakin siellä, niin joku Kledos puhui siitä, että Molly Brosi haastiksessa, että se oli nähnyt mut jossain paikassa ja että mä olin joskus tullut, siis homma meni näin. Mä oon niinku ensimmäisen kerran nähnyt Kledoksen joskus Stacyl, way back. Sillain niinku tiedät sä, että on ollut vaan Onnia Vladis, tiedät sä. Mutta se on ollut se omien friendien kanssa, mä oon ollut mun omien friendien kanssa, mä oon vaan nähnyt sitä. Meillä on ollut paljon yhteisiä tuttuja myös ja mä oon tuntenut niinku sen venäläisiä frendejä muutamia. Sitten mä muistan, töistä tuli ulos ja mun koulussa oli mun luokalla pari tyyppiä, ketkä tunsi just tiedät sä niinku töiskuodista porukkaa. Niin ennen kuin biisi töisestä oli tullut ulos, mä näin jo, että jengi luki niiden dekistä, että sä töis jollain tussilla kirjoitettu krippiä ja tälleen. Sitten mä näin Kledoksen Sokoksen S-Marketissa. Sitten mä olin vaan sillä lailla, että joo bro, että mä oon laittanut sun, kun ollaan puhuttu, tiedätkö, niin kuin, tiedätkö tästä näin, että äijä, me jauhetaan siihen ja ei mitään, tiedätkö, elämä vaan jatkuu eteenpäin. Mun life jatkuu, se life jatkuu. Sitten mä aloin tekemään musaa. Sitten me alettiin, niin kuin, nähtiin jossain tapahtumapaikoissa pari kertaa, mutta meidän bromance lähti pianosta. Okei. Okay. Piano on semmoinen shisha-ravintola tuossa Itäkeskuksen vieressä, niin se lähti ehkä sieltä, meidän bromance-juttu tuossa alkuvuodesta. Ja teidän deittimestä. Jep, meidän deittimestä. Date night. Yeah. Mutta Kledos on hyvä äijä, se on tosi aito äijä ja me ollaan tosi samanlaisia tyyppejä, me nähdään asiat tosi paljon ja mä näen, että Kledos on myös, niin kuin, tiedätkö, mä sanoin, että Kledos ja Ibe on molemmat tosi uniikkeja ihmisiä, tiedätkö, sillä lailla, kenestä on itse tehnyt niin kuin duunia tänä vuonna toista niin kuin molempien kanssa ja näin, että niistä molemmasta näkee sen, että ne elää elämää selvinpäin, niin kuin päihdevapaasti, molemmat urheilee ja molemmat on oikeasti sellaisia, tiedätkö, että ne tekee duunia, ne on niin kuin Vladis ja Ilmari, ketkä vaan tekee töitä ihan samalla tavalla, niin kuin Onni tekee töitä, tiedätkö, sillä lailla. Mä en näe niissä sellaisia, tiedätkö, muit puolia hirveästi. Getto Masas menee saman tilanteen, että Masa on myös toinen kukaan, se legit semmoinen, että Masa on ihan MVP-äijä, tiedätkö, sillä mä voisin istua sen äijän kanssa 24 tuntia sohvalla vaan ja jauhaa, ja me väitellään jostain räppifaktoista, tiedätkö, että Masa on toinen, niin. Mutta Masan kanssa me ollaan kerätty vielä niin paljon ole tekemisissä. Mutta Vladiksen kanssa. Meillä on paljon yhteisiä juttuja, puhutaan ihanaa. Paljon bisneksestä ja kaikista muusta. Ihanaa, mutta me puhuttiin vähän sun ja Kledoksen bromanssista, mutta me otettiin kanssa tähän haastikseen yksi semmoinen osio, mikä olisi rakkaus ja deittailu. Ootsä valmis? Mä oon valmis. Alko suijastuttaa. Ei, mä oon valmis tähän. Sä oot certified lover boy, niin kuin sä itse sanoit. Niin... Oh. Ja siis tässä vaiheessa voin sanoa, että tämä on ihanaa, tästä on tullut tosi kattava ja varmasti vähän niin kuin pidempi jakso. Mutta siis tässä on niinku hyvä meininki. Mua jännittää enää niin paljon kuin mua jännitti aikaisemmin, tiedätkö, tulla tuolla. Nyt mua on vähän chillimistä. Se ei näy, se ei näy yhtään. Mutta puhutaan rakkaudesta vähän. Puhutaan. Oletko koskaan ollut rakastunut? Kyllä mä, tai no tähän mennessä mä sanoin, että se tunnetila kyllä niin kuin oli tosi rakkaudellinen. Okei. Okay. Joo. Mä ollut kerran mä sanoin, että mä ollut rakastunut. Sillain niinku, että mä olin mennyt ihan, tiedätkö, niinku tripeille siitä jopa. Ihanaa. Ja näin. Millainen sä oot rakastuneena? No mä en tiedä, millainen mä oon nyt. Mä just puhuin tässä siellä Kalistosta myös, ja tää on hauska juttu. Siis mä puhun niinku tässä mun yläastetarinasta. Tää on hauska, kun mä tiedän, että kaikki nämä mun yläasteista, siellä on yksi mimmi siis, ja kaikki se koko kaveriporukka tulee, tiedätkö, katsoa tämän. Mä tiedän, ne tulee istua jossain kämpässä ja tsekkaa, että tiedätkö, ne ei koskaan uskonut muhun, ja nyt mä oon täällä, tiedätkö. Okay. Come on, mut sillä
ei läpällä siis. Okei. Okay. Kuvittele, että ne oikeasti katsoo. Joo, kuvittele, että ne on niin kuin tässä, ne, et suoraan kamera niin kuin takana. Mä siis selitän tälle lyhyesti, koska tää on hauska selittää tälle. 2014 vuonna meillä oli ripari just loppu ja meillä oli tietysti konfisjatkot. Mm-hmm. Me oltiin niinku junnu ja me mentiin. Meillä oli yksi paikka, missä me niinku dokattiin silloin. Tai mä en vielä tollon ollut koskaan ryypännyt. Mä join siis ekan kerran 2015 vuonna vasta, että jotkut aloitti jo aikaisemmin. Mutta mä menin sinne messiin silti ja sit siellä oli tää Mimmi, kuka oli samassa koulussa. Ne oli niinku rinnakkaisluokalla. Ja sit mä näin sen Mimmi siellä. Mä olin vaan sillä lailla, mä en tiedä, mitä mä sanoisin. Mä olin nähnyt sen aikaisemmin, minkä mä en koskaan vaan kiinnittänyt siihen tolleen huomioon. Mm. Sitten siitä lähti semmoinen, että me alkaa koulu, että se kesä on just niin kuin loppunut ja alkaa just se ysin syksy. Sitten mä muistan aina, mä kävelen, sillä mä tuun vaikka ruokalaan, meillä alkaa 11.45 välkkää. Sitten mä katon sieltä, että onko se takki, se oli sellainen valkoinen takki, missä oli sellainen karva, siinä päällä. Sitten mä aina katon, onko se siellä naulakossa. Sitten mä näen, että se on siellä naulakossa. Mä oon vaan sillä että jes, on syömässä tuolla. Sitten me jäädään johonkin, sillä koitan aina jotenkin tehdä sen tilanteen näin. No, sit siinä oli totta kai, se oli heti sillä molemmin puoleista, että molemmat oli kiinnostuneet toisista, mutta mä en ollut koskaan vaan, mulle ei oltu ikinä opetettu käsittelemään tunteita, niin kuin mä sanoin sillä, että mä oon oppinut aika paljon asioita kantapään kautta. Niin mä olin ihan häseissä, eihän mä saanut sanoa sille, miltä musta tuntuu. Mua niinku pelot, mä muistan, me lähdettiin sen kerran niinku tästä tilanteesta, siis 2015 kesällä, me lähdettiin leffasta, oli tullut just Ted 2, me oltiin katsoa se ja me oltiin Dösäs. Niin mua kuumotti Dösäs ottaa sitä kädestä kiinni ihan huolella. Mä olin ihan stresseissiin, että se on niinku ollut ihan hemmo noloa jälkeenpäin mietitty, mutta sillä ei siinä oikeastaan mitään noloa, kun me koko aika opitaan ja tälleen. Ja ollut nuori silloin ja näin, mutta mä vaan en osannut käydä niitä asioita läpi. Ja sit sitä kautta, no silloin kesällä tuli paljon just ryypättyä ja tälleen. Sit siinä alkoi kaikki niinku, friendien lukioristeilyt ja kaikki muut tämmöiset ja näin. Sit se homma meni päin persettä sit loppujen lopuksi. Just sellaisesta, niin kuin, että oli paljon sellaista niin kuin, että ei asioista pysytty vaan puhua suoraan ja näin. Niin. Ja oli paljon vaikeita tilanteita ja mäkään en todellakaan ole. Mä olin tosi raskasti, että silloin, niin kuin, että mä tiedän kanssa, mä heti aiheutin myös niin kuin, hänelle paljon päävaivaa. En tarkoituksellisesti, vaan myös, että molemmat on nuoria, kumpikaan saa käsitellä. Nyt jos me nähtäisiin toisemme tälleen myöhemmin, niin mä koodasin sille 6 kuukautta ennen kuin mä droppasin mun ekan biisi. Mä laitoin sille viestiä, että joo. Et ei olla nähty, siellä 6 vuoteen, että olisi niinku hauska vaatia, että se vaihtaa kuulumisia, Se vastasi mulle, joo, koodaan sulle kohta backiin. Se ikin koodannut mulle takaisin. Ouch! Okei. Kello. Ouch! Se on paha, jätti kyllä roikkuu aika pahasti. Joo. Kauan tuosta on nyt, kauan se on jättänyt sut roikkuu? 2 vuotta. Okei, 2 vuotta. 2 vuotta. Okei, no mutta tämän jälkeen ei silleen kannata myöskään tulla takas. Mä tiedän, hän on tietoinen kaikesta, mitä mä teen tällä hetkellä näin. En mä sano, että sitä niinku, siis se on varmaan vaan iloinen kaikesta puolesta sillä, että ei meillä ole mitään pahaa meidän, keskeltä ja näin. Mutta se oli sellainen, mistä mä koen ensimmäisen kerran. Ja sitten me vielä yritettiin uudestaan kanssa sen jälkeen, mikä oli iso moka sitten jälkeenpäin mietittynä, niinku, että se hajotti vaan mua enemmän. Ja mä olin siis oikeasti, mä sanon, niinku, että mä olin 2015, 16, 17, 18 vuodet sillä aika paskan siitä. Monta vuotta, sillä lailla. Sitten se vaan alkoi tippua, sillä lailla, ja lähteä pois. Alkoi tulla niinku enemmän kaikkea muutkin elämää ja tälleen. Niin. Sitten siitä alkoi menee. Mutta sä menit siis, niin kuin sä sanoit, sä menit ihan niinku tiloihin siitä. Jos noin monta vuotta noin nuorena, niin mä uskon siis, että toi on aika yleistäkin, mutta ihmiset ei vaan uskalla myöntää sitä ääneen, että okei, että mä olin rikki 3-4 vuotta helposti. Jos se on sun ensirakkaus, niin ei sit pääse niinku näin vaan eroon. Että toi on kiva, että sä puhut tosta ääneen. Joo, ei todellakaan siis sillä lailla. Ja sit kans mua sanon näin, se oli siihen aikaan niin kuin yksi siitä, että parhaamman näköisiä mimmejä, ketä mä olin koskaan missään nähnyt. Ja tietysti kuinka absurdi se oli itselle, niin kuin, että sit mä en nähnyt sitä moneen vuoteen, eikä ollut niin kuin IGS kumpikaan seuraa, mä katso se kuvia tai mitään muuta tällaista, ja näin. Ja sit niin kuin, just sillä 6 vuoden jälkeen, joku mun frendi, mä otan mun frendi puhelimen, mä otan, hei mä katson se IGS hetken, mä alan katsoa niitä. Sit mä en ole nähnyt kuvaa siitä Mimmistä niin pitkään aikaa, että kun mä katsoin sitä kuvaa, niin mä olin sillä niin kuin, että tämä on ihan uskomatonta, että tämä on tämä Mimmi, tiedätkö, sillä niin kuin, että mä vaan pystynyt käsittämään sitä jotenkin sitä juttua, niin kuin, että tiedätkö, että se oli ollut niin, se oli mulle niin monta vuotta sellainen takaraivos oleva homma, tiedätkö, ilman sitten taas, että mä näin sitä Mimmiä, tiedätkö, niin jotenkin sitten se, niin kuin se vaan ihminen alkaa katoa sun päästä, mutta ne tunteet, mitä se on aiheuttanut sulle, tiedätkö, ja, tai niin kuin, mitä se koko tilanne on aiheuttanut, niin tuo semmoisen jutun. Onko sinulla sitten mitään vinkkejä? Ajatellaan, että joku kuulija nyt vaikka käsittelee jotain isoa sydänsurua tai jotain. Että miten päästä niin kuin erosta yli? Keskittykää itten rehellisesti.
Toinen asia on se, että kehittäkää jotain tekemistä itsellenne sen ajan, tiedätkö? Mulle yksi, mikä Jeesus mua tosi paljon oli sali. Mä olin salilla koko aika, tiedätkö? Mä en ole mitään muuta tehnytkään kuin vaan, niin kuin, tiedätkö, ollut sillä lailla treenaamassa. Ja pitää vaan aika vaan antaa. Ei siinä oikeastaan ole mitään muuta. Jos on nuoria, ketkä kuuntelee ja on tolleen, vanhemmat ehkä osaa jo jotenkin, tiedätkö, sillä lailla käsitellä asioita. Totta kai sitten, kun se oikea tunnetila tulee sieltä, niin vaikeahan se on käsitellä sitten, mutta niin kuin, et antaa vaan aikaa siihen. Ja vaan se tilanne, mä katsoin tää Jaajo, kuka hostaa sitä Haluatko miljonääriksi -ohjelmaa. Yeah. Niin se sanoi jossain ojutus tälleen näin. Ja mä kuuntelin tätä niin kuin silloin, kun mä olin ton ikäinen. Se sanoi silloin, että kun teidän sydän rikotaan silloin, kun te olette niin kuin 15-16, se tuntuu paskalta. Mutta kun te olette 10 vuotta vanhempi, te tuutte tajua, että se oli paras asia, mitä teille tapahtui. Ja mä sanon suoraan. Se, että mulle tapahtui toi ton ikäisenä, oli yksi parhaimpia juttuja, mitä on voinut myös tapahtua, koska mä näin monta muuta mun frendiä, ketkä myös alkoi seurustelemaan samoihin aikoihin ensimmäistä kertaa, ja niiden suhde jatkuu vaikka siihen asti, että ne on 19-20, niin jotkut niistä käy edelleen läpi sitä samaa, mitä mä kävin vielä 4-5 vuotta sitten, niin mä sain sen kaiken pois alta heti, tiedät sä. Se oli mulle tosi iso juttu periaatteessa, tai alta pois heti, mutta mä opin sen nopeammin, tiedät sä. Siksi mä olin tosi, tiedät sä. Kiitollinen siitä. Ei siinä aikaa vaatii, että se kehittää jotain tekemistä ja tiedätkö, mun mummi vaan aina sanoo mulle, tiedätkö, että paskan määrä on vakio, tiedätkö, että, niin kuin, että aina on joku ongelma, että ei tiedätkö, sillä että ikinä kaikki ei tule ole silti niin kuin koko aika hyvin, että siellä vaan pitää, tiedätkö, ja pitää katsoa niitä asioita, mitkä on hyviä ja pitää niitä asioita hyvän. Totta. Hyvät ohjeet. Jep. Mites sitten, jos sä oot parisuhteessa, niin kaikilla yleensä niin kuin eri asiat merkitsee eri verran parisuhteessa ja sä oot rapu ensinnäkin, niin yleensä ravut on aika silleen herkkiä, intuitiivisia ja tiedät sä, mun mielestä on kanssa aika silleen, ne tarvii läheisyyttä paljon miehet ja naiset ravuissa. Kuinka tärkeet sun mielestä seksi on parisuhteessa asteessa 4-10? Mites sanoisit? No, on se tärkeet, mut 40. Me vaan miettii tämän aksi. Okei, no niin, se on kuitenkin hyvä. Joo, paljon teille? Vähintään 8, koska siis mun mielestä siis se, että jos sulla on rakkautta ja sulla on hyvää seksiä, niin aika moni asia, siis voi olla, että mä itse ajattelen vaan näin, että aika moni asia voidaan ratkoa sillä, koska sit sulla on se niinku henkinen läheisyys ja fyysinen läheisyys. Kyllä. Ehkä mä haluan vastata tuohon vielä silleen, että niinku sanoa sen näin, että siis seksihän on tärkeä asia niinku suhteessa. Se on tosi tärkeä juttu siinä, mutta siinä on niin kuin mä tarkoitan, kun mä sanon, että on 8, niin mä meinaan sillä sitä, että seksissä nimenomaan mun mielestä laatu korvaa määrän, tiedätkö? Että niin kuin, että jos on joku ihminen, kenen on pakko päästä panee joka päivä ja sitten sille vaan riittää, että se panee 8 minuuttia, niin sitten taas mä koen sen, että okei, jos sä panet vaikka kerran viikossa, mutta sitten se on oikeasti semmoinen, että sulle vaan tulee siitä sillä lailla, että sä vaan lataudut siinä periaatteessa, täytät siinä koko aika sellaista omaa akkuu, tiedätkö, niin sit sä tarvitset sitä joka ikinen päivä. Tai noin mä itse ainakin ehkä ajattelen sen jutun, mutta sillä. Joo, ehdottomasti siis samaa mieltä tossa ja sunkikkaa, että siis laatu korvaa määrän ja että millaista se seksi myös on. Jos se on hyvää seksiä, niin sit se riittää harvemmin ja se just niinku pitää mielen hyvänä pitkään, mutta kyllä sitten jos on huono keissi ollut, niin sitten kaikilla on vaikka epämukavaa sen jälkeen. Kaikilla on epämukavaa sen jälkeen. Ehkä semmoinen joku 8 on aika hyvä. Et munkin mielestä, jos on niin kun, kommunikointi on hyvää, seksi on hyvää ja teillä on niin kun, samat moraalit ja samanlainen huumorintaju, niin noilla pääsee tosi pitkälle. Noilla pääsee pitkälle. Mikäs sitten, jos vielä jatketaan sun kuumottamista näillä seksikysymyksillä? Sä oot vaan voi ei. Joo, niin mikä on sun lempiseksiasento? Mä vastaan tähän, jos tekin vastaatte tähän. Vastaatteko te tähän? No okei, mä oon vastannut tähän niin monta kertaa tästä. Joo, tämä on perusjuttu tähän. Tämä on ihan perus, joka ikinen tiistai me käydään tämän läpi. Ei nyt ehkä ihan joka tiistai. Vaihtuhteellikin ne asennot. Mut asennotkin on paljon kiinni niin kuin ihan tiedätkö, sillai ihmisestäkin, että niin jos on 1,85 m pitkä mimmi tai on 1,65 m pitkä mimmi, niin ihmiskemiat kans tiedätkö, sillai, tai niin kuin fyysisesti kohtaa eri tavalla. Totta. Mut haluatteko te vastaa eka, mä mietin mun omaa hetkeä. Okay. No siis mä voin sanoa sen, minkä mä oon sanonut monta kertaa tässä. Siis 2 vuoteen tää ei ole vaihtunut vielä toistaiseksi. Siis mä oon varmaan vitun itsekäs rakastaja tai jotain tällaista, mut siis kyllähän se lempiseksi asento on se, missä sä oot niin kun
makaa, olla rennosti ja sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin nauttia, niin Starfish siis on se. Ja mä en tiedä, Starfish. Siis, no siis musta mä itse keksin. Onko siis, se sillä, että sä oot jalat auki jotenkin? Mä saan makaa, jalat ja kädet auki. Näin vaan ja silleen, tiedätkö, tee mitä teet, kunhan mä niinku tuun ja sitten, tiedätkö, mä saan nauttia ja olla vaan chillisti, niin yeah, all good. Okei, sä oot sekin tulee vastaanottaja. No ainakin silloin, mä, siis kyllä mä teen mitä mun täytyy, mutta jos mä puhutaan nyt lempiä, jos mä saisin valita yhden, missä koko loppuelämän, mitä mä tekisin. Niin se on Starfish. Okei. Mä oon kuullut ton jo ennenkin. Niin, no siis mä tykkään oikeasti, riippuu just, että minkä niinku pituinen ihminen se on esimerkiksi, kenenkaan on. Joka on mulle pituinen väli. Joo. Mut siis, et mun mielestä on kiva oikeasti, jos mä mietin silleen, mä haluaisin sanoa jonkun härskiin seksiasennon tähän tai jotain tämmöistä, mut kyllä mun mielestä on kiva, että voi pussailla samaan aikaan. Niin. Niin ehkä silleen ihan niinku perus, että on jotenkin, tiedätkö, kasvot missionary kohtaan. Joo, joku missionary tai joku tämmönen perus, mut siis kyllä muutkin menee. Kyllä muutkin menee. Ei sillä. Muutkin menee. Entäs sun mielestä? No. Sä sait lisää miettimisaikaa. Mä sanon tähän niinku, kun mä voisin sanoa tähän periaatteessa 3, mut mä voisin niinku, ehkä mä sanon 3. Ehkä mä sanon 3. Mä fiilaan perus sama, mitä sä sanoit just äsken. Mun mielestä yksi tärkeimpiä on just, tai periaatteessa toi teidän kombo ei silloin mulle väliä, että onko ne jalat missä asennossa siinä kohdassa loppujen lopuksi. Mutta sillain niinku, että se on ehkä kaikista eniten, koska mä tykkään tosi paljon siitä, tiedät sä niinku itse, tiedät sä, jos mä harrastan seksiä jonkun kanssa, vaikka meillä ei ole katsekontaktia tarpeeksi jutus, niin mulle tulee siitä itselle vähän, tiedätkö, sellainen AKP-olo tai semmoinen, niin kuin, tiedätkö, mä tykkään elää siinä jutus. Mä koen, että sit ollaan jo niin diipisti, tiedätkö, sillä toisen kanssa tekemisissä, että siinä ei oikein ole mitään sillä mitä pitäisi enää salata, mitä tiedätkö, sillä niin kuin, että tiedätkö, se vaan tulee tosta. Mutta sanotaan, että sama mikä teillä. Sitten yksi, mikä on, että tiedätkö, että Mimmi on periaatteessa kyljältä ja sitten makaa vaan niin kuin kokonaan mahalta ja vähän niin kuin se olisi lankkuasennossa, mutta mä vähän niin kuin lankutan siinä päällä, tiedätkö, että se ei ole lankutat päällä. Okei, kun on fyysinen. Niin. Se on ehkä kaikista sellainen, tiedät, että se niin kuin. Siinä tulee varmaan hiki. Siinä tulee hiki, mutta, ja siinä tulee pumppi päälle myös, mutta se on toinen, mikä on, tiedätkö, fresh. Ja sitten mä en tiedä, onko tämä lame sanoo, mutta doggystyle on sitten semmoinen, jos mä en halua tehdä mitään, mä tykkään olla siinä, tiedätkö. Mutta eikö sun pidä tehdä kaikki duuni siinä? Ei välttämättä. Okay. Tämä on niinku miesten Starfish-versio, tiedätkö? Niin, jos se Mimmi tekee kaiken niin sit siinä. Aivan, okei. Okay. No niin, kato. Mutta mä sanon eniten silti, tiedätkö, niinku, että kaikki seksiasennot korvaa vaan sellainen, tiedätkö, niinku, että molemmat on samalla aaltopituudella. Että se periaatteessa, tiedätkö, pysyy sillä lailla saman lailla, tiedätkö, se homma koko ajan. Se on kaikista tärkeä. Kyllä. Kyllä. Okay. Ja faktahan on se, että se voi olla joku tyyppi, joka tekee sen performanssin tosi oikein, että se niin kuin toimii tosi hyvin, osaa tehdä kaikki temppuja, mutta jos se ei ole se oikea tyyppi, niin sitten mikään ei silleen tunnu niin hyvältä kuin sen ihmisen kanssa, ketä sä rakastat tai kenen sä oot ihastunut. Se on se yhteys, se on oikeasti se yhteys ja ehkä senkin takia, vaikka se vastaus on se lähetyssaarna, koska silloin kun se on hyvää, se on yleensä se ihmisen kanssa, että sä rakastat, sä haluut katsoa sen naamaa, ei se tyyppi, kenen sä oot ehkä vienyt. Haluut katsoa sen naamaa, ei halua no katsoa. No ei, mutta kato muualle. Se joku kuva, kenet sä oot vienyt jostain baarista himaa tai jostain keikalta himaa tai whatever, tiedätkö, silleen, että se on ehkä joku, kenen kanssa sulla on yhteys, te näette useammin, tiedätkö, teillä on se jotenkin, kun seksi on kuitenkin, se on henkinen asia, se on oikeasti. Sit kun sen tajuu, sit kun te kasvatte aikuisiksi. Sit kun te katsojat kasvatte aikuisiksi. Se on diippi. Sitten seuraava kysymys. Kukas on sun julkkisihastus? Kuka on mun julkkisihastus? Se voi olla ulkomailta tai se voi olla Suomesta. Sä oot ihan itse päättää. Me ollaan tajuttu jo, että empunhan se on se Drake. Me ollaan tajuttu, ei tarvitse ja kertoa. Mun on Måneskinin Victoria tällä hetkellä. Sulla oli itse asiassa aika toksiset vastaukset. Drake, Future ja Gunna, on kaikki vähän sellaisia, tiedät sä niinku. It is what it is. It is what it is. Paskan määrä vakio vai mikä se oli? Venäas, mä mietin, kun ulkomaan mulla ei välttämättä oo sillai diipimmin ketään. Ja sit Suomessakin olisi hemon olo sanoa tähän nyt joku tyhmä, tiedät sä, kuka olisi sellainen. No mä voin sanoa tähän niinku vaikka, että et yksi semmonen, mä muistan lapsena,
mun yksi iso ihastus oli Anna Abreu Idolsis, kun silloin okay. oli vielä se lävistys jossain, tästä tiedät sä, ja sit se oli meni tyyli Jone Nikulalle, ja oisko se ollut Asko ja näitä muit, sit se lauloi, ja mä muistan, mä tyyli juoksin jostain, tiedät sä, treeneistä tai jostain paikasta johonkin, tiedät sä, mä menen laittaa se paksu telkkari päälle, mikä on ton kokoinen, tiedät sä, yeah. mä alan katsoa sitä, mutta toi on ollut tässä tuollainen lapsijuttu, se tuli vaan mun mieleen, että Anna Abreu ei välttämättä ole nyt se vastaus tohon, mutta Suomessa, koska se mua ärsyttää sanoa jälkeenpäin, jos mä en keksi tähän nyt jotain hyvää. Niin mulla, shoot your shot. Joo, niin mun on pakko kumminkin, tiedät, se yrittää. Pakko yrittää venäläistä. Niin se voi olla ihan kuka vaan kuka. Se voi olla kuka vaan. Ja selvästikään sulla ei ole yhtä niin selkeää, niin, koska sä joudut miettimään. Eli niin, kuin... niin, jep, mä mietin tässä. Mä en oikein tiedä sillä lailla, kun tässä on ehkä tämä tilanne tuli se, että mä sanon tähän, mä sanon kyllä jonkun tähän, mä sanon vaan sen vielä, että kun mä aloin näkeä, tiedätkö, niin kuin mimmei, ketkä oli julkisuudessa tuttuja, tiedätkö, niin mä alkoi heti tulee se fiilis, että ei, mä haluun näitä, tiedätkö, sillä että tää on mulle liikaa, tiedätkö, sillä että mulle tulee sellainen, niin kuin, mä tykkään sellaisesta, niin kuin, mä fiilaan siitä, että mimmillä on niin kuin normiduuni. En mä sano niin kuin se, että okei, vaikka, että teette podcastia, että se olisi mulle joku turn off, tiedätkö, se juttu, tiedätkö, tai mitään vielä muuta. Joo, teillä on chanssi. Ei, mutta siis mä en näe sitä tuolla tavalla, tiedätkö, pahana, mutta mä tykkään enemmän sellaisesta, tiedätkö, että niin kuin, että kun mä menen kääntyy, tiedätkö, vaikka nyt, tämä Mimmin kanssa, ketä mä nyt sillä on tässä epämonimutkaisessa jutussa, niin mä tykkään, kun mä menen sinne, niin mä en halua kuulla, kuka on slaidannut se DM, mä en halua kuulla, tiedätkö, tätä tilannetta, mä en halua kuulla tota, vaan mä haluan tiedä, että sä, mä haluan kuulla perusjuttui, tiedätkö, mä haluan kuulla, miten sulla on mennyt töissä, tiedätkö, mä haluan kuulla, miten sulla meni perus, kun sä olit vaan, tiedätkö, sä erilaisessa vaatekaupassa töissä, oot siellä, mä haluan puhua siitä, mä haluan tiedä, että meillä on tässä mässyä, me katsotaan leffaa, me vaan chillataan, tiedätkö, tällaisia juttuja, mä en pystyisi siihen, tiedätkö, että on joku toinen sillä, että voit sä katsoa, onko nämä kuvat hyviä, ja onko tämä ok, tämä juttu tässä näin, ja tämä kooda, voiko tämän postaa tälleen, ja tämä linkki ei toimi, ja tälleen, mä oon niiden omien ongelmien kanssa, tiedätkö sä siitä niin kuin periaatteessa tossakin tilanteessa. Mutta mä nyt heitän tästä. Tämä ei ole välttämättä mikään julkinen ihastus tai sellainen, niin kuin, että hyvältä tsekältä tämä voi onnistua. Meidän Missi Musa-video onnistuu. Missi Musa-videon kuvauksissa oli semmoinen kuin Janina. Janina okay. työskentelee Haaveessa. Se on, mä sanon teille. Janina, joku klipatkaa tää TikTokia, antakaa mulle pieni chanssi ees. Ja jos te menette katsoa Missi Musa-video, Janina istuu mun takan siinä jetskillä. Ja Janina nyt ei välttämättä ole mikään maailman julkisin ihminen ja tälleen, mutta... tekee jonkunnäköistä somekontenttia. Okei. Missi Musa-videosta Janina? Ai mitä? Missi Musa-videosta Janina? Missi Musa-videossa Janina istuu mun takana jetskillä. Mä sanon, että Janina on Suomen söpöin mimmi, ketä mä tiedän. Mä en Janina koskaan, on kyllä ihana. Mä en ole ikinä sanonut sille sitä ääneen. Mä oon puhunut sen kanssa tosi rajalliset määrät. Nähnyt sen ehkä 5 kertaa, tiedät sä, mestois sillä niin kuin, just sillä niin kuin mä saan blokkia, tiedät sä, jatkoon lehnyt sut sillä moi, tiedät sä, tapasella tyylisellä. Mä oon nähnyt sitä tolleen ja sit siellä kuvauksissa ollut. Mut mä meinaan niin kuin, että jos mä sanoin kaikille, tiedätkö, että Janina saa ne mimmi, kenen kanssa, jos mä liikuisin sen kanssa stadissa, mä haluan vaan kaikki näkee, tiedätkö. Mä vaan, että kattokaa, tiedätkö, tässä on niinku söpöin. Täältä mä haluaisin, että mun lasten äiti näyttää, tiedätkö. Ihanaa. Janina, jos sulla on, tiedätkö, meininki vapaa ja näin, niin sä voit koodaa mulle. Mä en kestä. Mitä jos, siis okei, nyt mulla tuli vaan kaikki skenaarat, mitä jos te menette naimisiin ja kaikkea, ja sitten, eikö? Joo, meillä on sitten se omakotitalo. Sitten tämän voi näyttää häissä tämän klipin, mitä sä sanoit. Näytä. Ja mä otan kyllä kutsua sit myös niihin häihin. Todellakin. I'm happy for it. Todellakin. Okay. Mä oon iloinen. Ennen kuin rapataan tämä jakso meidän kuulijoiden kysymyksillä, niin onko sulla ketään, kelle sä haluaisit lähettää terveisiä sun mummille, sun exille, anyone? No mun pitää mennä avaa tää mun mummi telkkari, että se näkee tämän, tiedätkö, tai yhdistää tää johonkin Blu-ray-juttu. Blu-ray. Johonkin juttuun, niin tää toimii. Mummille terveisiä aina. Ja sit Yksi itse asiassa tämä on hauska juttu, tiedätkö, mä tiedän, kun tämä mimmi, ketä mä näen katsoa, että se suuttuu tästä jutusta, tiedätkö, mutta siis tänään yksi mun, niin kuin, mulla on siis, niin kuin, mulla on toinen eksä myös, kenen mä oon niin tapaillut silloin 2018-19 vuonna, silloin vielä, kun mä ollut vähän hajoin siitä aikaisemmasta jutusta, niin se koodasi mulle tänään, kelatkaa, se soitti soittaa mulle 4 työllä, sit mä soitin sille tänään, kun mä heräsin, mä olin sillä, en soittanut, laitoin viestiä, että mitä, jos kaikki ok, se vaan laittoi soita mulle, sit mä sanoin, että mulla on hemokiire, sit mä oon just, että stadissa tälle ei pystynyt, niin kerro mulle, mitä asiaa sulla oli, kun sä et enää vastannut muut, mutta siis sä terveisiä kaikille ja tiedätkö, shout out Vantaa. Vantaa, okei. Miksi on helppo?
Lempulta. Kaikista paikoista. Sulla oli tilaisuus antaa kenet tahansa terveisiä. Sä sanot shout out Vantaa. Terveisiä kaikille. Ei siis, mutta shout out Vantaa ja kaikkea. Mä en osaa tässä oikein diipimmin alkaa heittää. Mä en oikein tiedä, mitä kaikkea mä sanoisin ylös. Okei, mutta oli hyvä. Ollaanko me valmiita kuulijoiden kysymyksiin? Ollaan. Ollaan. Ja sähän et halunnut niitä nähdä etukäteen. Sä annoit meidän valkata ne täältä ihan randomisti. Joo. Mitä sanoisit 10 vuotta nuoremmalle itsellesi? Sijoita bitcoiniin ja sun ekat pullorahat, mutta... Facts. Ei. Mä sanoisin varmaan... Mun pitäisi sanoa tää itsellekin nyt, että ei kaikki ole niin diippiä. Ehkä, tiedätkö, sillä lailla. Että välillä mä oon tosi semmonen, tiedätkö, mä teen niin paljon juttuja koko aika ja tälleen, että niinku... Tai tajuu sen välillä se, että asiat ei oo, mä oon nyt, tiedätkö, shoutout Niklaks, että me ollaan kuvattu näitä videoita, tiedätkö, tässä jutussa ja näin. Mä oon monta kertaa, mä oon tehty noita, tiedätkö, juttuja nyt, ja mä oon ollut jossain, mä oon huutaa jostain jutusta, mä oon vituttaa, että joku homma ei mene putkeen, että me pitää saada joku auto johonkin, sitä autoa ei tuu, mä oon ihan mädeis tuolla jossain, tiedätkö, mä en saa kuunnella musaa, mä ajan mun autoonkin paikkaan. Sitten me saadaan hommat hoidettua, ja sitten sen jälkeen mä oon chillisti vaan sillä lailla, että ei mua särsytä enää niin paljon. Niin se, että osaisi, tiedätkö, mä elän niin tilanteesti, tiedätkö, sillä lailla, mä oon sillä lailla tosi impulsiivinen ja näin, niin sitten noista tulee aina semmoinen, tiedätkö, jos joku juttu vaan ei mene, niin sanoisin vaan sen, että on aina niin kuin, muista olla aina yhtä kärsivällinen kuin mun isovanhemmat, tiedätkö? Se on vaan niin kuin ehkä se juttu. Okei. Tämä oli hyvä. Kaikista diipeitä. Joo. Okei. Mennään seuraavaan kuulijan kysymykseen. Corellonilla oli kuva Cheekin asunnolta Cheekin kanssa. Mikä tämän kuvan tarina on? Sen kuva oli se, kun mä tuossa aikaisemmin sanoin, että kun te kysytte tosiaan alussa, että mikä biisi oli ekoin, mikä lähti, niin se kehäbiisi, mikä mun tuli viime vuoden syyskuussa, mikä oli eka biisi, mikä meni top 50 listalle, niin sitten sen jälkeen Jimi Pääkallo soitti mulle tyyliin. Ja Jimi Pääkallo on niinku Cheekin oikein käden mies, tiedätkö. Niin sit mä menin, sit ne kutsui mut sinne. Ja mä menin käymään siellä kämpässä ja käytiin pitkät hyvät keskustelut siellä varmaan joku 3-4 tuntia. Ja sit sanoin vaan ennen sitä Cheekille, se halusi sainata mut silloin. Ja sitten mä vaan sanoin sit sen jutun jälkeen, että otetaan kuva, tietsä, että on pakko vaan ottaa. Tää on leijakuva, tietsä. Niin siinä periaatteessa koko homma on tullut. Ja sitten ei hengata Cheekin kanssa joka päivä, vaikka mä oon siellä käynyt muutenkin siellä kämpässä sen jälkeen kerran kaksi. Tietsä, ei hengata päivittäin. Mut se oli sitä vaan, mä näin sen ekan kerran silloin. Ja en ollut koskaan ennen tavannut sitä vielä. Varmaan siisti hetki. Oli, se oli motivoiva hetki sillä tavalla nähdä, tiedätkö, ehkä se vaan, että mihin sillä musalla voi päästä todellisuudessa, tiedätkö. Et niinku, se oli tosi motivoiva tolle, että oli kyllä. Se oli tosi iso hetki. No sit mennään vähän samalla teemalla. Parhaat ystävät musaskenestä. Ai niin, ne loppuivat. Parhaat ystävät musaskenestä. No, tää on paha, tiedätkö, sillä lailla nimetä tähän. Mä voin sanoa tähän, niin kuin, että mä voin nimeä koko niin kuin musaskene, että jos musaskene niin kuin, liittyy vähän koko tää mest, koko kaikki periaatteessa, mitä tähän hommaan liittyy, niin mä sanon, niin kuin, että no, Kledos, sit mä uskon, että Masa tulee olemaan toinen sellainen, niin kuin, että me tiedetään tosi paljon molemmat samanlaisia, tiedätkö, juttui. Meitä kiinnostaa paljon, niin kuin, meillä on paljon sellaista, niin kuin mä sanoin oikeasti, mut ja, anteeksi. Mut ja Masa voi laittaa samaan huoneeseen, tiedätkö, sillä lailla, ja me vaan istutaan. Sieltä ei ole mitään muuta kuin me kaksi, me voidaan puhua siitä, tiedätkö, 100 tuntia vaan musiikista. Niin mä koen, että Masa varmasti voi olla yksi semmoinen. Ja sitten se Kledos. Ibe on toinen sellainen, ketä mä, niinku, mä arvostan tosi paljon, tiedätkö, ja sillä lailla näen Iben tosi, tiedätkö, niinku, hyvän tyypin. Ja sillä lailla mä oon niinku Iben kaikista onnistumisista, tiedätkö, niinku iloinen, tiedätkö. Koska musta tuntuu, että Ibe luotti tohon niinku City Boy-prosessiin silloin, kun me tehtiin se biisi. Ja se antoi siihen biisiin niin paljon, tiedätkö, sillä sellaista konkreettista itse tekemistä myös. Niin Ibe. Sitten toinen, kelle mun pitää shoutouttaa, niin on Bugs. Tää vituleija perustaja Bugs, Babyface Bugs, vaikka se nyt ei ole, niinku, tekee Bugskin musaa, mutta Bugs on niinku, ollut, tiedätkö, mä sanon yksi isoimpia juttuja myös, että mä oon tässä pisteessä, missä mä oon nyt. Se on niinku, plessauttanut mua, tiedätkö, sä päästänyt mua paikkoihin, tiedätkö, esittää sen tapahtumia, tiedätkö, se otti mut tekevään niitä kiertueelle messiin ja muutenkin koko VL-skuadi, kaikki ketä siellä on, niin tiedätkö, shoutout kaikille niille, että se on ollut varmasti yhteis, tiedätkö, niinku, yhteisjuttu ja näin. Mä haluan, että tossa on varmaan ehkä noin kaikista
kaikista. Niin, no en mä pakko sanoa, Black Flakokin on hyvä äijä, tietsä, sillä jengillä voi olla Flakosta mikä tahansa mielikuva, tietsä, että et, millainen äijä se on ja näin. Mulle se on niinku Flako, tietsä, me ollaan studiolla paljon, me tehdään musiikkia, mä en tiedä siitä muusta, tietsä, niinku paskasta, mitä tiedät, sä siellä tahtuu kameroitte takan, mutta Flako on, ja Shorty on toinen kanssa, kenen kanssa meillä on ollut hemo hauskaa. Siis kaikki, kenen kanssa mä oon tehnyt musaa periaatteessa. Nyt sä et osannut valita, tuli aika monta. Mä sanon. Black Flako, Shorty, Kledos, Bugs ja Gettomasa. Ja okay. Ibe siihen perään. Noi on niinku, tiedätkö, ehkä sellaiset. Niin. Ihanaa. Okei, okay, mä en pyydä sua ränkkaa niitä silleen top kolmoseen, koska joo, se alkaisi olemaan niin. Me ei niin pyydetä sitä sulta, ei hätää. Joo. Mä voisin melkein jopa sanoa, koska mua ei kiinnosta, mitä nää äijät sanoo siitä jutusta rehellisesti. Mutta sillä lailla, en mä oikein, niin, on kaikilla on niin oma juttu periaatteessa. Niin, ja just sillä lailla, että mä itse kanssa niinku katon ihmisistä just sen, että kenen kaavaan mulla on semmoinen mahdollisimman aidoin fiilis. Joo. Ja semmoinen olo, että sä et voi vaan olla. Okay. Ihanaa. Se on tärkeää. Hei, pakko sanoa tähän väliin vielä kiitokset noista laukuista ja ruusuista, mitä me saatiin. Olkaa siis hyvä. Vieläkin, niin kun mä vaan ootan, että jakso ohi ja mä pääsen hypistelemään sitä. Siis ei mitään henkilökohtaista, vaan silleen, niin kun, mä haluan mennä vaan katselemaan sitä, ihastelemaan sitä. Ja hei, kiitos sulle, että olit vieraana. Kiitos teille, että mä sain tulla tänne. Totta kai. Musta tuntuu, että tästä tuli varmasti monelle tosi antava jakso ja mekin saatiin tutustua suhun paremmin. Kiitos siitä. Ja hei, kiitos kaikki kuulijat, jotka laitoitte meille kysymyksiä meille tilille @bffpodi. Ja meillähän tulee siis joka viikko jakso torstaina 12:00 ulos. Muistakaa tilata Klangin kanava YouTubessa, niin sitten tulee ilmoitus, kun meillä jakso tulee ulos. Mitä kaikkea tässä pitää sanoa edes? Et muistakaa tykkää, laittakaa meille kommenttia, miten se jakso meni teidän mielestä YouTubessa. Teillä voitte laittaa terkkuja myös meidän vieraalle siellä Korelonille. Ja sitten Spotifyssa muistakaa käydä antamassa meille 5 tähteä. Seuratkaa meitä siellä nimellä @bffpodi. Ja tosiaan VIP-jakso tulee joka maanantai myös. Eli käykää myös liittymässä meidän Spotify-kuukausitilaajaksi. Eli maanantaisin 12:00 VIP-jakso, torstaisin normijakso. Ja mun albumi Tunnettu plugi dropannut nyt. Tai jos te katsotte tätä heti torstain, se droppaa tänään yön 12:00. 27.10. ulkona Spotifyssa. Ja musavideo tulee YouTubessa jälkeen. Kyllä. Kommentoikaa, mitä mieltä olitte tästä jaksosta. Kommentoikaa, mitä olette mieltä uudesta albumista. Ja hei, nähdään taas ensi viikolla. Ensi viikolla. Pus, pus. Kiitos.